Tervetuloa tähän tulevaisuuden digikuntatilaisuuteen. Me lähdetään tähän tällaisella harjoitusmeiningillä sen takia, että ollaan ensimmäistä kertaa tekemässä täällä asioita yhdessä Digiosaava 2 ja e-maaseutuhankkeen kanssa. Aloitellaanpa sitten niin, että meidän Suonenjoen kaupunginjohtaja Juha Piiroinen tulee sanomaan tänne meille tervetuliassanat ja muutamia ajatuksia tästä digikuntakehityksestä. Kiitoksia, ja nyt saatiin varsinainen harjoittelijasta paikalle, niin onneksi ei tarvitse vielä täydellistä suoritusta saada aikaiseksi, mutta näinhän tämä homma etenee. Oikein hyvää huhtikuista iltaa teille kaikille, ja tervetuloa Pohjois-Savon yrittäjäystävällisimpään kuntaan. Maa kuuluu mansikkakaupunkiin Suonenjoelle, niin kaikki te täällä läsnäolijat kuin myöskin sitten siellä verkkojen ja yhteyksien päässä kaikki luentosarjalle osallistujat. Ja minulla on tosiaankin ilo toivottaa teidät tervetulleeksi tähän luentosarjan alkutilaisuuteen tänne Suonenjoelle. Ja tosiaankin olen Suonenjoen kaupunginjohtaja Juha Piiroinen, ja kaikki ollaan sen verran ajanhermoilla, että tiedetään, että ollaan isojen muutosten ja myöskin vaikuttavia asioiden äärellä, eli on maakuntauudistusta, on sote-uudistusta ja tietyn tyyppisiä myöskin hallintorakenteisiin tulevia asioita. Ja aika moneen asiaan haetaan tänä päivänä ratkaisua digistä. Sieltä haetaan palvelujen lähelle saamista, nopeampaa vastaanottamista, kustannussäästöjä ja kaikenlaisia asioita, joiden parissa meidän pitäisi aika lailla olla tänä päivänä innovatiivisia, luovia, eteenpäin katsovia ja todellakin vielä aika nopealla aikataululla aikaan saavia. Pitää tietysti tässä sanoa, että harmikseni Pohjois-Savossa emme ole vielä päässeet aivan tähän yhteistyön ytimeen täysin. Ja meillä on haasteita muun muassa oman verkon ja infran osalta, jotta saataisiin ne puitteet kuntoon, jotta tämä digitalisaatio saisi otettua myöskin tällä Pohjois-Savon osalta sitten todellisen digiloikan eteenpäin ja päästä sitten käyttämään ja hyödyntämään näitä tulevia palvelutarpeita vastaavia sitten palveluasioita paremmin niin kuntalaisten kuin kaikkien asiakkaidenkin hyväksi. Joten meillä on paljon vielä tässä työnsarkkaa, paljon tehtävää, paljon yhteistyössä toteutettavaa, ja tuossa tulee kohta semmoinen lyhyt videoklippi, jolla haluan teidät kaikki haastaa sitten asioita miettimään eteenpäin, ja todettakoon, että en varmaan ole tämän luokan, voisiko sanoa, että se priimus tässä asiassa, enkä mallioppilas, mutta varmaankin olen se motivoitunut ja halukas oppimaan ja viemään näitä asioita yhteistyössä eteenpäin. Tuon klipin myötä niin tosiaankin toivotan teidät tervetulleeksi ja miettimään, pohtimaan yhdessä asioita, ja laitetaan sitten show käyntiin sen jälkeen varsinaisen luento-osuuden osalta.
Kiitos Juha Piiroinen. Tässä meille konkreettisia asioita mietittäväksi kukin tykönämme. Ja näitä varmaan tulette miettimään jokaisessa kunnassa tulevalla valtuustokaudellakin myös. Unohdin äsken esitellä itseni, eli minä olen Kirsti Häkkinen, olen toinen tämän tapahtuman pääjärjestäjistä ja meillä Minna Jaakkola kohta myös esittelee oman osuutensa. Me täältä kansalaisopistolta Minna Rönkön kanssa ja Soili Meklinin kanssa Snellman kesäyliopistolta ollaan täällä tuon Digiosaava 2-hankkeen merkeissä tekemässä tätä hommaa. Eli Digiosaava 2-hanke on 18 kansalaisopiston yhteishanke tai vapaan sivistystyön yhteishanke, missä on Snellman kesäyliopisto ja kansalaisopisto ja muita. En muista, olisiko muita vapaan sivistystyön oppilaitoksia, varmaankaan ei. Sitä koordinoi Kuopion kansalaisopisto ja tarkoituksena tässä Digiosaava 2-hankkeessa on, että opetetaan kansalaisopistojen opettajia verkkopedagogiikkaan ja oman opetuksen tällaiseen pedagogiseen digitaaliseen kehittämiseen. Tämä hanke on loppumassa nyt toukokuun lopussa ja siinä on ollut monenlaista koulutusta digitaalisen valopöydän ohjelmoinnista, digitaalisen äänipöydän ohjelmointi, mutta paljon myöskin tätä verkko-opetuksen kehittämistä. Me ollaan Sisä-Savon kansalaisopistolla opiskeltu tätä live-striimausta ja saatu koulutusta Ilona IT:ltä tämän striimauksen tekemiseen. Hankittu myöskin laitteistoa siihen. Ja tämä, mitä ollaan nyt tekemässä, on harjoitus ja sillä meiningillä me myös tähän mennään, että täällä on tietenkin mukana tosi hienoja luennoitsijoita. Ja hyvin on porukkaa nyt ilmoittautunut, että 150 henkeä on mukana tässä tilaisuudessa. Tällä Suonenjoella onko meitä jotain 30 henkeä paikan päällä. Ja sitten ihmisiä on verkon välityksellä kuulemma 70 henkeä omissa kodeissa. Ja sitten on 16 paikkakunnalla live-lähetyksen vastaanotto myöskin täällä muissa oppilaitoksissa. Et on tosi kiva ollut tehdä tätä kansalaisopistojen kanssa yhdessä. Noi kyselyt, joita te olette tuolla, teille on tullut etukäteen tosiaan tässä pari kyselyä sähköpostin kautta. Toinen on e-raati, jonka avulla aiotaan tänään sitten arpaa toi älykännykkä, mikä oli yhtenä palkintona tähän tilaisuuteen osallistumisesta. Ja sitten toinen oli toi Google Forms-kysely, minkä avulla selvitettiin tavallaan erilaisia käyttötapoja, minkälaisia ihmisillä on tässä kehittämisessä ollut. Tuo Juhan videosta tuli kysymys, eli se on YouTubessa ladattuna Sisä-Savon kansalaisopisto. Kun kirjoitatte YouTuben Sisä-Savon kansalaisopiston nimen, niin se on siellä avoimena yleisölle ladattuna, eli sen voi sieltä katsoa myöskin uudelleen. Se on tehty Spark-videon avulla, mihin voit tehdä videoita tuolla tavalla kuvien ja tekstin avulla. Eli nyt katsotaan tämä ensimmäisen kyselyn vastaukset. Eli teille tuli kysely sen tuon Adoben kirjautumisen yhteydessä. Ja siinä kysyttiin yleisiä kysymyksiä, että mitkä ovat teidän tietokoneen käyttötapanne. Niin katsotaan nämä hyvin pikaisesti nämä kysymykset läpi ja sitten Minna pääsee ääneen sen jälkeen. Eli sähköpostia käyttävät kaikki ja paljon. Kakkoskysymys, kelatkaa sitten se näkyviin. Tekstinkäsittelyohjelmaa, sitä käytetään päivittäin yli puolet viikoittain. Tässä on minusta yllättävää, että tekstinkäsittely ei olekaan yleisin käyttötapa. Tekstinkäsittelyohjelmalla tietenkin tarkoittaa Wordia ja Pages ja Docsia ohjelma. Katsotaanpa sitten taulukkolaskentaohjelmat seuraavana. Eli tässä tulee jo aika iso variaatio, että miten ihmiset käyttää. Eli tähän on 70 henkeä vastannut tähän kyselyyn. Ja kaikki on oikeastaan varmaan tässä melkein tällaisia ammatissa toimivia ihmisiä tai hyvin aktiivisia koneen käyttäjiä kuitenkin. Niin taulukkolaskelmaohjelmia puolet käyttää satunnaisesti tai ei ollenkaan. Puolet käyttää
päivittäin tai viikoittain. Eli Exceliä yleisemminkin varmaan. No sitten 4. kysymys on, käytän internetiä tiedonhakuun ja asioimiseen, sitä käyttää kaikki. Sitten 5. kysymys, käytän esitysgrafiikkaa, eli PowerPoint, Slides, Spreadsheet. Sitä puolet käyttää, puolet ei oikeastaan. Puolet niin kuin päivittäin tai viikoittain ja puolet ei paljoakaan. Sitten pilvipalveluita. Tässä oli myös tosi iso hajonta. Ei ollenkaan, oli 10%, satunnaisesti toi 20%, viikoittain reilu 1/4 ja päivittäin 1/3. No sitten otan älykännyllä tai tabletilla kuvia tai videoita. Eli tässäkin nähdään oikeastaan se tämänhetkinen trendi, että kuvia otetaan tosi paljon. Tämä mua ainakin yllätti, että ihmiset ottaa näin usein kuvia. No sitten käytän jotain sosiaalisen median palvelua. Kysymys. Sosiaalisen median palvelua, eli Facebook, Instagram, Twitter. Pitäisikö minun ottaa toinen tuo mikki? Sitä käyttää päivittäin kaikki melkein. No sitten, käytätkö sähköisiä palveluita? Eli e-maaseutuhanke on kiinnostunut erityisesti sitä, kuinka paljon käytämme sähköisiä palveluita, joihin tarvitaan tunnistautumista. Käytännössä näitä tunnistautumista lähinnä varmaan verkkopankkia useimmat meistä käyttää paljon, mutta sitten erittäin vähän käytetään mitään muita. Jos vastasit, että ette käytä sähköisiä palveluita, mikä siihen on suurin syy, oikeastaan se voidaan hypätä yli, koska kaikki käytti. No sitten viimeinen kysymys on, älä näytä niitä sähköposteja, mikä minua erityisesti kiinnostaa digipalvelujen käyttämisessä on helppous, 5/5, ajasta ja paikasta riippumattomuus 60%, kustannustehokkuus tai muu. Eli tässä oli 70 ihmisen otanta tähän digipalvelujen käyttöön. Ja tosiaan tämä lähetys myöskin, luennoitsijat ovat antaneet luvan, että tämä lähetys tallennetaan, joten tämä voi katsoa myöskin jälkikäteen. Kaikille ilmoittautuneille lähetetään tämä verkko-osoite, mistä voi katsoa jälkikäteen tämän luennon. Tervetuloa, minun osaltani annan vuoron Minna Jaakkolalle. Kiitos paljon. Ja ihan mahtavaa nähdä teitä täällä tänään. Minun nimi on siis Jaakkola Minna ja vedän e-maaseutuhanketta täällä Pohjois-Savossa. Ja tämä on ollut tämmöinen digitalisaation luvattu päivä Pohjois-Savossa. Aamupäivä oltiin tuolla entisen Soneran, nykyisen Telian pilvikulkurikiertueella Kuopiossa, jossa Ville Tolvanen oli tähdittämässä. Ja onko se lumisateen syy vai mikä, siellä oli 4 ihmistä paikalla. Ja meitä on täällä fyysisesti ja tuolla verkkoilmoittautunut 150 tämän e-maaseutuhankkeen ja kansalaisopistojen digi-illan tiimoilta. Ja tämä on ihan mahtava juttu. Vaihdatteko te näitä slideja vai vaihdanko minä? Eli e-maaseutuhanke, joka tätä tilaisuutta on järjestämässä, toimii Pohjois-Savossa kuntien kanssa ja yritystenkin auttaen tässä digitalisaatiohaasteessa pienillä kokeiluilla, eli ihan viemällä niitä asioita konkretiaan. Ja oikeastaan minun tehtävänä oli kertoa vähän siitä lähtötilanteesta, mistä kuntien kanssa lähdetään työskentelemään. Vaihdatteko seuraa? Aika usein törmää sellaiseen ajatukseen, että digitalisaatiosta on tullut pilipalisaatio. Me mennään tekniikka ja laite edellä ja unohdetaan se, että tämän digitalisaation piti olla se työkalu, joka helpottaa sitä meidän tekemistä ja meille tuleekin sellainen tunne, että se vaikeuttaa ja syö meidän aikaa entistä enemmän. Ja tämä on yksi myytti, mitä me halutaan olla murtamassa niin, että pidettäisiin kirkkaana se, mitä meidän on tarkoitus tehdä, mitä meidän on tarkoitus helpottaa. Ja käytettäisiin mahdollisimman paljon niitä olemassa olevia laitteita, ettei välttämättä tarvitsisikaan tehdä enää uusia hankintoja. Sitten tämän dian tarkoituksena on esitellä tai esittää sellaista tilannetta, jossa vähän ollaan niin kuin odottavalla kannalla sen suhteen, että
mistä se digitalisaatio oikein tulee? Onko se joku valtion toimenpide, joka tulee meille ikään kuin annettuna, vai pitääkö meidän oikeasti ruveta tekemään sitä itse? Ja aika monta kertaa, kun tuolla kuntien kanssa juttelee ja ehkä yrittäjienkin, niin se ensimmäinen vastaus on, että joo, kyllä me halutaan olla siinä digitalisaatiossa mukana, mutta kun ei ole ikinä aikaa ruveta miettimään, että miten se sitten konkretiassa tapahtuu. Ja e-maaseutu voi nyt olla toi luolamies, joka noita pyöreitä renkaita näyttelee ja esittää vaihtoehtoja siihen nykyiseen tekemiseen. Itse ajattelen, että tässä digitalisaatiossa on kuitenkin enemmän kyse toiminnan muutoksesta kuin sellaisesta teknisestä muutoksesta, jonka takia meidän pitäisi omaksua hirveästi jotakin uusia taitoja. Ehkä enemmän on kyse vaan niiden omien päänrattaiden uuteen asentoon saamisessa siitä, että me uskalletaan luopua niistä vanhoista tavoista tehdä ja uskalletaan rohkeasti ottaa niitä uusia tapoja käyttöön. Ja Timur Kärki, joka on tämän illan pääpuhuja, on aivan mahtavan hieno tällaisen muutoksen ryydittäjä. Meiltä puuttuu vähän sellaiset tiennäyttäjät tässä digitalisaatiossa kuntasektorilla, ehkä yrityssektorillakin. Toivotaan niitä miinanraivaajia, jotka lähtisivät ensimmäisenä sitä viemään eteenpäin. Kun kuntalaisilta on kysytty, että mitä he toivoisivat digitalisaation edistämiseksi, niin nuo paremmat tietoliikenneyhteydet, johon Juhakin viittasi alkupuheessaan, on tullut ensimmäisenä esille. Eli ei vieläkään ole itsestään selvää, että meillä olisi riittävän hyvät yhteydet, että me pystytään arjessa käyttämään niitä palveluja. Ihmiset toivoo erityisesti terveydenhoidossa lisää sähköisiä palveluja, sähköistä ajanvarausta, mahdollisuutta tavata lääkäriä ja sairaanhoitajaa videolla, sähköisiä prosesseja, jossa ei enää kuntien sivuilta löytyisi jotakin PDF-lomakkeita, jotka sitten pitää kuitenkin printata ja käsinkirjoittaa ja toimittaa paperilla, vaan että ne asiat alusta loppuun saakka hoituisi sähköisinä prosesseina. Tämä e-raati, mihin on jo monta kertaa tänään viitattu, voisi olla yksi työkalu siihen, että kunnat voisivat kysyä kuntalaisilta nopeasti mielipiteitä erilaisiin asioihin, ja sitä saatte tässä tämän tilaisuuden aikana vähän harjoitella, että mille sellainen keskustelu tuntuisi. Joo, ja ennen kaikkea mä haluaisin myös haastaa näitä meidän maakuntia, oottepa sitten nyt Etelä-Savon tai Pohjois-Savon tai minkä Savon puolella tahansa, olemaan niitä ura-uurtajia, että ei jäädä odottamaan, että nuo isot kaupungit tekee sen muutoksen, vaan ihan yhtä lailla me voidaan täällä vähän syrjässä olla niitä muutoksen tekijöitä, koska täällä voi olla myös se suurin tarve sille muutokselle. Kiitos. Ja näillä lämpimillä toivotan hyvin lämpimästi tervetulleeksi Timur Kärjen, Go4-yhtiön toimitusjohtajan ja meidän tämän illan pääpuhujan. Kiitos Minna. Tosiaan kiitos, että kutsuitte minut tänne puhumaan. Mä olen tosiaan Timur Kärki ja olen Gofore Oyn toimitusjohtaja. Aika paljon ollut tekemisissä erilaisissa tietojärjestelmien kehittämishankkeissa sekä julkisella sektorilla että yksityisellä sektorilla ja aika paljon puhunut myöskin digitalisaatiosta ja siihen liittyvästä kehittämisestä laajemminkin. Tuossa oli ihan hyviä pointteja edellisessä puheenvuorossa just siitä, että joo, kyllä, digitalisaatio helposti mielletään hyvin tekniseksi asiaksi, mutta loppujen lopuksi toiminnan muutoshan siinä on, mikä täytyy tapahtua ja joka sitten loppujen lopuksi on se oleellinen asia, mutta se, että me huomataan se, että mikä on mahdollista, miten me vapaudutaan sellaista kahleista, johon me ollaan opittu itse asiassa jopa voisi sanoa, että vuosikymmenten, vuosisatojen ajan sellaisiin totuttuihin toimintatapoihin, mikä on mahdollista ja millä tavalla me toimitaan, millä tavalla me vuorovaikutetaan. Kun se on muuttunut niin radikaalisti ja nopeasti, niin se estää meitä ehkä näkemästä täysin uusia asioita ja sitä mä oon yrittänyt vähän niin kuin ravistella.
olin mukana kirjoittamassa sellaista raporttia, VM-raporttia. Kiitoksia. Ehkä joo, näin päin. Niin. Olin kirjoittamassa sellaista pilkahduksia tulevaisuudesta raporttia ja siinä puntaroin näitä asioita ja sitä kautta varmaan tännekin sitten päädyin loppujen lopuksi. Ja tässä on asioita sieltä, mutta tässä on muitakin havaintoja tässä esityksessä. Kyllä se nyt siirtyy. Joo, vähän näkyy 1,5 slaidia aina kerrallaan, mutta ei varmaan nyt mahda mitään. Tosiaan se mun pääväite on se, että se teknologian eksponentiaalinen kehittyminen on ratkaisevassa määrin luonut uusia mahdollisuuksia palveluille ja prosesseille. Ja se pääväite on oikeastaan se, että juuri mitään ei kannata tehdä niin kuin ennen. Ja se, että kuinka nopeasti teknologia on kehittynyt ja kuinka nopeasti tällainen muutos on tapahtunut, niin se on aika käsin kosketeltavaa. Sen tyyppiset matkapuhelimet kuin mitä meillä on tällä hetkellä, jos me ajatellaan älykännyköitä, tämän kaltaisia, missä on valtavasti prosessoritehoa, tässä on muistia, tiedon siirtokapasiteettia ja mikä tärkeintä, erittäin hyvä käyttöliittymä ja visuaalinen käyttöliittymä sille, että pystytään tehdä hyvin näyttäviä juttuja, erittäin hyvältä tuntuvia, näyttäviä ja toimivia käyttöliittymiä. Meillä on paikannustieto ja näin poispäin. Niin tämä on niin kuin 10 vuotta vanha asia oikeastaan. Siihen liittyvät ekosysteemit. Jos ajattelee, että minkälainen asema jolla Applella ja Googlella on, niin sekin on niin kuin joku 10 vuotta vanha asia. Mitä sen jälkeen sitten on tapahtunut, on tullut tämän uuden teknologisen ympäristön päälle. On tullut täysin uudenlaisia palveluekosysteemejä, tapoja palvella asiakkaita, tapa tuottaa palvelua. Meille on tullut jakamistaloutta, sen kaltaisia asioita, kuten esimerkiksi Uber. Ja sen tapaiset uuden tyyppiset palvelukonseptit ja alustat, niin ne on tyyli 4-5 vuotta vanhoja asioita. Ja nyt puhutaan jo, että ne muuttaa käytännössä kokonaan työn käsitettä. Esimerkiksi se, että meillä voi olla jotain siivouspalveluita, jotka perustuu jakamistalouteen ja alustatalouteen ja näin poispäin, niin se on ihan todella uusi asia. Ja se kaikki tämä yhdessä muuttaa sen, että meillä tulee koko ajan mieleen, että oliko se taksipalvelu, mitä me tällä hetkellä käytetään sitä, niin onko se paras mahdollinen tapa vai olisiko itse asiassa joku muu tapa hoitaa tämä parempi? Taikka jos ajatellaan nyt liikenteeseen, se pohditaan paljon sitä, että kuinka jatkossa, omistetaanko me niitä autoja vai mahdollistaako tämä teknologia meille sen, että itse asiassa se niin kuin meidän suhtautuminen tällaiseen niin kuin autoon tai liikkumiseen ylipäänsä niin kuin muuttuu ihan täysin. Mutta se lähtökohta siellä on se teknologian muuttuminen. Se muodostaa meille uudenlaisia mahdollisuuksia, joita me ei olla vielä löydetty. Siellä on sellaista puuterilunta vaikka kuinka paljon. Ja tosiaan se mun väitteeni on, että juuri mitään ei kannata tehdä kuten ennen. Ja sen takia mä katsonkin, että me eletään nyt sellaisen uuden digitaalisen aikakauden ensimmäisiä vaiheita. Ajatellaan, että kuinka vanha nyt joku internetti ylipäänsä on. Me puhutaan niin kuin ihan muutamasta 10 vuodesta. 20 vuotta, vähän reilu 20 vuotta. Ja silloin, jos me ajatellaan vähänkin pidempää aikakautta, niin kuinka paljon internetti, kaikki nämä matkapuhelimet, kuinka tiedonsiirtokapasiteetin kasvaminen, se kuinka me primääristi melkeinpä tällä hetkellä interaktioidaan meidän tuttavien kanssa, niin en mä pysty olemaan kävelemättä, mä en pysty puhua. All right. Mä yritän nyt pitää mikrofonin lähellä suuta ja pysyä tässä paikallaan, niin tämä on todella haastavaa ja pitää vielä mikrofonin näin. Tämä on liian monta sääntöä.
Joo, mutta tosiaan se kuilu, että kuinka voidaan toimia ja kuinka teknologia taas niin kuin mahdollistaisi toimia, niin se on tällä hetkellä poikkeuksellisen suuri. Ja sen kuilun kuroutuminen, niin se on se, mistä mä puhun, kun puhutaan digitalisaatiosta. Se ei ole puhtaasti sitä, että meillä lisääntyy tiedonsiirtokapasiteetti tai joku sellainen, vaan se on se kokonaisuus, se on se mahdollisuuksien löytäminen ja pikkuhiljaa täyttyminen. Ja se on oikeasti, me ollaan siinä ihan todella alussa, ja tämä maailma tulee muuttumaan todella paljon tulevien vuosien aikana. Ja tosiaan digitalisaatio muuttaa maailmaa ja organisaatioita isosti. Se lähtee siitä teknologian eksponentiaalista kehittymisestä, joka muodostaa meille ihan uudenlaisia tapoja tuottaa arvoa. Sitten meillä on uusia palveluinnovaatioita, kuten äsken puhuin, alusta- ja jakamistalous, ekosysteeminen ja verkostomainen arvontuotto, joka heijastuu esimerkiksi kuntasektorille. Sitä puhutaan paljon nyt, jos me ajatellaan näitä uudistuksia, mitä meillä nyt tällä hetkellä on. Niissä todella monessa on takana se, että me haetaan jonkinlaista ekosysteemistä toimintatapaa. Tai ainakin siellä on jollakin konsulteilla ollut sellainen tarkoitus. Mitä siitä sitten tulee lopulta, niin se on sitten taas eri asia. Ja uuden tyyppinen asiakaskokemus. Eli se, että meillä on joku teknologinen juttu. Esimerkiksi jos me puhutaan, nyt se on vähän väsynyt juttu, jos me ajatellaan, että mikä on Uber. Olette varmaan kuullut siitä on nyt pari vuotta jauhettu aika paljon, taksipalvelu, joka muuttaa tavan liikkua potentiaalisesti. Kuka tahansa voi ryhtyä taksiyrittäjäksi ja Uberin kautta menee sitten maksut ja muut, mutta se asiakaskokemus on siinä se oleellinen asia. Sä pystyt varaamaan omalla matkapuhelimella sen kuljetuksen, sä näet sieltä suosittelutalouden kautta sen, että mikä taksikuski on nyt niin kuin saanut hyvät arviot, ja sä voit pyytää sen tietyn taksiin, sä voit kaverin kanssa hypätä kyytiin, sä voit jakaa sen maksun sen saman applikaation kautta. Sä tiedät, koska se tulee, sun ei tarvitse käyttää rahaa ollenkaan, vaan sä maksat sen applikaation kautta. Se oleellinen asia on siinä se asiakaskokemus. Ei se ole mikään muu, vaan se on nimenomaan se asiakaskokemus. Ja kun sä koet sen, sä toteet sen, niin ei sua sen jälkeen enää mietitytä se juttu ja joku, että tällä säätelyllä pitäisi nyt ehdottomasti saada tämä niin kuin estettyä tai jotain muuta vastaavaa, vaan sä haluat käyttää sitä. Ja sen jälkeen sä siirryt käyttää jotain muuta vastaavaa, esimerkiksi siivouspalvelua samalla tematiikalla. Okei, no voi olla, että tuo on vanha juttu kohta, ei maailma mennytkään siihen suuntaan, mutta se oleellinen asia on se, että tällaisia uusia isoja asioita, ilmiöitä tapahtuu siten, että me ei tajuta sitä ollenkaan, että ne tulee ja sen jälkeen ne muuttaa maailmaa tosi nopeasti. Ehkä paljon yksinkertaisempia digitalisaatioon liittyviä asioita, voisi sanoa, oli esimerkiksi pakolaiskriisi. Joo, väkeä meni Välimeren yli siitä, tapahtui paljon ikäviä asioita, joukkovaellusta, Eurooppa halki, mutta miten se liittyy digitalisaatioon? Kyllähän se liittyy kaikki. Se on täysin sosiaalisen median ilmiö. Se on sosiaalisen median aiheuttama fyysinen ilmiö. Ei mitään sellaista olisi tapahtunut missään tapauksessa niin nopealla sykkeellä, ellei olisi ollut sidoksissa sosiaaliseen mediaan. Se katalysoi kaikkea joukkovoimaa. Se tekee niin kuin valtavan paljon muutosta yhtäkkisesti. Saman asian ympärillä on tietysti, jos me ajatellaan, no mennään tuon loppuun asti. Toimintakentän muutokset, toimialan rajat hälvenee, uutta globaalia kilpailua markkinaa, asiakkaan tarpeen täyttyminen ennalta arvaamattomalla tavalla. Tarkoittaa sitä, että esimerkiksi jos me ajatellaan jotain finanssialaa, niin ei yhtäkkiä ne ole jonkin ihan tosi peloissaan suomalaiset vanhat, jossa me ollaan totuttu asioimaan, pystyykö ne tarjoamaan sitä asiakaskokemusta meille, mitä esimerkiksi ulkomaiset startupit uudet tai täysin uudella toimintatavalla tapahtuva finanssialan
yritykset, niin miten ne pystyy palvelemaan meitä täysin uudella tavalla. Esimerkiksi taas nyt se matkapuhelimemme kautta lainapäätös hetkessä tai jotain muuta vastaavaa, mitä ikinä niin kuin rahan kanssa nyt puljataankaan. Ei ole enää mitään tarvetta mennä sinne kivijalkapankkiin, tai sä et muodosta sitä henkilökohtaista suhdetta pankinjohtajaan, tai ei ole enää niin kuin ollut sellainen niin kuin tapana muutenkaan. Niin se on sitten aivan sama, että onko se joku never heard, joka on kuitenkin, johon me kuitenkin luotetaan, vai että onko se joku sellainen kotimainen vanha toimija, johon me ei kuitenkaan luoteta. Eli se muuttuu se pelikenttä hyvin nopeasti. Jatkuvan muutoksen tarve, mahdollisuus ajaa siihen, että organisaatiot, ja tämä heijastuu kuntakenttään myöskin, tai tämä heijastuu oikeastaan mihin tahansa julkisen sektorin toimijaan. Voisin nyt, asiakasorganisaatioita ei oikein voi nyt nimetä, mutta ajatellaan nyt joku mikä tahansa julkisen sektorin toimija, jolla on tietty lakisääteinen tehtävä, toteuttaa jotain lakisääteistä tehtävää. Se maailma ympärillä ja mahdollisuudet tuottaa sitä samaa tehtävää tai jotain samankaltaista tehtävää muuttuu koko ajan. Toimijat menee toistensa reviireille, taikka sieltä organisaatioita ja asiakkaita poistuu se tarve loppuviimein ihan kokonaan. Se korvautuu jollain esimerkiksi yksityisen sektorin tuottamalla palvelulla, tai että teknologinen kehitys vaan tekee sen, että sellaista ei vaan niin kuin tarvita. Jolloin ne organisaatiot, niiden täytyy koko ajan hakea sitä omaa tarkoitustaan ja pyrkiä uudistumaan käyttämällä teknologiaa parhaalla mahdollisella tavalla. Mä tuun tuohon asiaan aika paljonkin vielä tuossa myöhemmin. No, jos me ajatellaan ihan tietojärjestelmän kehittämistä, mä en näihin nyt mene kovin syvälle. Mä oikeastaan voisin vähän sen oikaista tuosta kohtaa, mutta koska olettaisin, että kovin moni teistä ei ole suoraan kuitenkaan tietojärjestelmien kehittämisen kanssa tekemisissä, voinen olettaa. Näin, mutta tietojärjestelmien kehittämisessä se näkyy erittäin laaja-alaisesti. Tai sanotaan nyt, että ei pelkästään tietojärjestelmien kehittämisessä, vaan ylipäänsä toiminnan kehittämisessä, niin siitä tulee hyvin paljon syklisempää. Halutaan luopua monivuotisista kehittämishankkeista ja siirtyä enemmän vaiheittaiseen kehittämiseen ja siihen, että kokeillaan asioita. Kun meillä on tullut joku uusi asia mahdolliseksi, me rohkaistaan mielemme, me kokeillaan jotain uutta tapaa palvella ja sitten me lopetetaan se, jos ei se toimikaan, taikka me lyödään lisää löylyä. Toinen asia on se, että jos me ajatellaan IT-tukiprosessiroolia, niin hyvin monesti me ajatellaan, että me halutaan toimia silloin, kun me toimitaan, ja me hankitaan siihen sitten ATK:ta tehostaaksemme sitä. Niin näinhän ei enää ajatella, vaan me ajatellaan sitä, että kun kunta esimerkiksi tarjoaa jotain palvelua, niin tarjoaisiko se peräti primääristi sitä sähköisenä. Tai joku muu julkisen hallinnon organisaatio ja erityisesti yksityisen sektorin toimijat. Eli kun kehitetään sitä toimintaa ja tietojärjestelmäratkaisuja, niin itse asiassa kehitetään sitä ydintoimintaa. Kaukoulkoistus ICT-kehittämisessä tietysti on ollut hyvin iso trendi jonkun aikaa. Nyt se siirtyminen on enemmän siihen, että yritetään tehdä huippuosaajien toimi ja lähellä asiakasta, sekä fyysisesti että etenkin henkisesti lähellä asiakasta. Organisaatiokeskeisyys, siitä siirrytään asiakas- ja käyttäjäkeskeisyyteen. Konesaleista, lisensseistä siirrytään pilvipalvelujen käyttöön. Mä puhun aika paljon kulttuurimuutoksesta. Meidän organisaatio on tietysti, mä puhun tosi useasti myöskin työkulttuurista, johtamisen kulttuurista, johtamisesta innostamisen kautta, joukkovoimasta, sen tyyppisistä asioista. Meidän firma on valittu Great Place to Work Instituutin tutkimuksessa Suomen parhaaksi työpaikaksi. Sen kokemusten perusteella. Meillä on siis 220 henkeä töissä. Me ollaan digitalisaatioasiantuntijoita, kehitetään softaa, konsultoidaan, sen tyyppisiä asioita. Johtamisen kulttuurissa haetaan muutoskyvykkyyttä. Hierarkinen johtaminen rupeaa olemaan aika passee. Pyritään johtamaan siten, että
että laaja-alaisesti haetaan innovaatiovoimaa, jotta saavutetaan se muutoskyvykkyys, minkä mä osoitin tuossa aiemmilla slaideilla, että se on tarpeen. Toisaalta kehittämisen kulttuuri kehitetään pala palalta, ja kolmanneksi se ylläpidon kulttuuri, eli että ylläpidon pitää olla sellaista, että sen kehityksen tulokset saadaan vietyä joustavasti ja nopeasti aina tuotantoon saakka. Mutta nyt tullaan siihen niin kuin ongelmakohtaan, että se digitalisaation edistäminen useasti aiheuttaa organisaatioille eksistentiaalisen kriisin. Se tulee siitä, että monet organisaatiot on täysin erityyppisiä ja rakenteisia kuin mitä ne on ollut 10 vuotta sitten vaikkapa, tai 15 vuotta sitten. Ja tämä muutos kiihtyy koko ajan. Ja erittäin paljon sitä kiihdyttävää voima on digitalisaatio. Eli se, että me tuotetaan ne palvelut ihan eri lailla kuin mitä me ollaan aiemmin tuotettu. Eli meidän pitäisi pystyä, jotta me pysytään kilpajuoksussa mukana, meidän pitäisi pystyä tuottamaan palvelut tehokkaammin, kustannustehokkaammin. Meidän täytyisi pystyä meidän asiakkaille tuottaa wow-kokemuksia, parempaa palvelua halvemmalla hinnalla, minkä siis lähtökohtaisesti digitalisaatio mahdollistaa. Mutta samalla sitten kun organisaatiot kehittää sitä siihen suuntaan, ne kokee mahdollisesti, että heidän oma asema tai heidän oma tarpeellisuus tulee mahdollisesti kyseenalaiseksi, niin kuin tuleekin. Ja se tekee niille organisaatioille eksistentiaalisen kriisin. Ja se mun väite onkin, että digitalisaatio edellyttää paljon sellaisia toimia, joita laki ei vaadi ja joihin käytäntö ei ohjaa. Ja tämä nyt on, että jos meillä on joku vaikka virasto, valtionhallinnon virasto, niin useasti sen toiminta on kuvattu laissa varsin tarkasti, kuinka sen organisaation pitäisi toimia. Kuitenkin se tarkoitus ja se palvelu, miten niille asiakkaille tarjotaan ja mikä on se niin kuin perimmäinen lainkin tarkoitus, niin saattaa olla vähän eri. Sitä ei vaan enää kannata tehdä sillä tapaa, kuin mitä siinä lakiin on kirjoitettu. Tai varsinkin se, että kuinka ollaan totuttu toimimaan. Ja sen takia parhaat digitalisaatio edistäjät, niin ne on vähän sellaisia rebeleitä. Eli ne haluaa tehdä asiat uudella tavalla. Ne haluaa niin kuin lakkauttaa vaikka jotain, kuunnella se nillitys, mikä tulee esimerkiksi kansalaisilta tai kuntalaisilta, kun asiat muuttuu isosti. Ja tehdä ne vaan niin kuin paremmin, totuttaa ne väkipakolla. Tai jopa rikkoo lakia, en mä nyt sitä tietenkään kehota kenellekään, mutta kyllä siinä sillä tapaa on. Käytännössähän lakeahan nyt säädetään joka päivä, ettei sitähän varten meillä tuolla on rakenteet olemassa. Ei se ole siis mikään, ja lainsäätäjän kanssa totta kai, jos me nyt varsinkin puhutaan valtionhallinnon organisaatiosta ja näin poispäin, niin kyllähän sitä niin kuin, tietysti näin tehdään. Mutta kyllä siinä niin kuin tällaisessa näin isossa muutoksessa ja muutostarpeessa mun nähdäkseni jonkun verran sinne rajoille on pakko kanssa mennä. Okei, eli se lakisääteiset tehtävät ja disruptiiviset palveluinnovaatiot, niin se, että tällaisia, disruptio on terminä vähän hankala, mutta disruptiolla tarkoitetaan sitä, että joku toimintatapa muuttuu, se disruptoi, eli häiritsee tavallaan sitä markkinaa jollain poikkeavalla uudella tavalla toimia. Taas mä palaan siihen helppoon esimerkkiin, eli Uberiin. Eli uusi taksialan toimija, joka toimii täysin eri lailla kuin mihin markkina on tottunut, ja se sitä kautta disruptoitu. Taikka jos me ajatellaan Suomessa niin kuin vaikka työterveyspalveluita, niin mä sanoisin, että nyt uusia sellaisia tähtiä, joku Heltti, joka toimii eri periaatteella, eli kääntää sitä logiikkaa, ei enää kilpaile samoilla aseilla kuin muut, vaan yrittää sen tuottaa sen lopullisen tarpeen sille tarvitsijalle, eli yhtiöille ja työntekijöille jollain uudella tavalla. Se on se niin kuin disruptio, mitä tarvitaan, jotta
asiat menee isosti eteenpäin. Niin lakisääteinen tehtävä useasti se on niin tarkkaan rajattu esimerkiksi, että mitä kunnanjohtajan pitää saada aikaiseksi tässä kunnassa ja miten tämän kunnan pitää toimia suhteessa niin kuin muihin sidosryhmiin, että se ahdistaa ja se saattaa estää sinne puuterilumelle menemiseen, jossa vaanii se oikea uudistuminen ja oikea niin kuin toimintatapojen niin kuin radikaali uudistaminen. Organisaatiolähtöisyys on toinen asia. Se on oikeastaan niin kuin ihan hirvittävän iso ongelma Suomessa. Mä sanoisin itse asiassa, että nämä ongelmat lähtee niin kuin jo niin kuin suunnilleen perustuslaista. Tämä niin kuin organisaatiokeskeinen ajattelutapa. Jos ajatellaan, meillä on niin kuin totuttu, että meillä jaetaan kahdensuuntaisiin siiloihin kaikki kehittäminen. Toisaalta meillä on kuntarajat. No okei, siinä on sitten erilaisia tapoja rakentaa niitä siiloja ja sitä niin kuin puljetaan aina vähän väliä. Mutta ideana on kuitenkin se, että meillä on alueelliset siilot, joista kunnat on nyt niin kuin se paras esimerkki. Sitten meillä on toiseen suuntaan siilot, eli meillä on hallinnonalarajat. Ja sitten käytännössä, kun se toiminnan kehittäjä on siellä, niin se toimii ja kehittää tyypillisesti ja lähtökohtaisesti siinä kahdensuuntaisessa siilossa. Sitten meillä on erilaisia laastarikerroksia ja toimintatapoja, millä saadaan sitä niin kuin tavallaan yhteistoimintaa ja yhteissuunnittelua, mutta lähtökohtaisesti kuitenkin tulosvastuullisesti sitä tehdään kahdensuuntaisessa siilossa. Miten se heijastuu sitten meidän sähköisiin palveluihin? Kuinka se kaveri, joka käyttää sähköisiä palveluita, kohtaa kunnan tai jonkun julkisen hallinnon toimijan? Normaalisti nykyään se kohtaa sen kahdensuuntaisen siilon kautta. Eli sen täytyy tietää sekä se hallinnonala juttu, että sen täytyy tietää loppujen lopuksi se kunta, mitä hän tekee, vaikka hän käyttää sähköistä palvelua. Onko se niin kuin luonnollista? Minkä takia ei se asiakas, eli kuntalainen, kansalainen, niin se ei elä niissä samoissa siiloissa niiden palveluiden tuottajan kanssa. Se voi ymmärtää silloin, että jos sen pitää kävellä siihen niin kuin tiskille ja sillain, niin se täytyy tietää ainakin missä kunnassa hän on, mutta onko siellä loppujen lopuksi sille tulevalle kansalaiselle, jota nyt on vaikka meidän jotain pieniä lapsia, suhtautuuko ne niihin kuntiin ylipäänsä samalla tavalla, että ajatteleeko sitä sillä tapaa. Ja sitten mua itteeni aina mietittää se kanssa, että jos menee sähköisiä palveluja käyttää, niin, ja mä satunkin nyt tietää, missä kunnassa mä nyt toimin sillain, niin pitääkö mun tietää se, että mikä on niin kuin erikoissairaanhoitoa ja miten se eroaa sairaanhoidosta? Käytännössä hyvin monesti, niin mun täytyy se tietää, jotta mä löydän niin kuin sinne oikealle palveluntarjoajalle ja oikeisiin sähköisiin palveluihin. Mikä se ongelma sitten vielä on, että ne sähköiset palvelut on sitten eri tietojärjestelmätoimittajien tekemiä ja ne omat tietokantansa, ne on kahdensuuntaisissa siiloissa ja käyttökokemus on täysin epäehjä, tieto ei siirry ja tietojärjestelmätoimittajia syytetään siinä. Mä sanon, ei se ei ole meidän syy, se on teidän syy. No ei, se on tämä yhteiskunnan syy. No ei ehkä niinkään, mutta siis on paljon erilaisia syitä asiassa, mutta se on todella pirstoutunut tuo ICT-järjestelmäkenttä ja sähköisten palveluiden kenttä siinä, että kuinka kansalainen kohtaa julkisen hallinnon palvelut, niin se ei vastaa sitä asiakaslähtöistä näkökulmaa, vaan se vastaa tällä hetkellä täysin sitä organisaatiokeskeistä näkökulmaa, ja siitä pitäisi päästä jotenkin eroon. Se on tosi vaikeaa. Totta kai meillä on sitten tällaisia laastarijuttuja tosiaan, niin kuin kansallinen palveluarkkitehtuuri, missä me ollaan tosi voimakkaasti tekemässä ja auttamassa Väestörekisterikeskusta ja valtiovarainministeriöä, jotka tuottaa sitten yhteisiä palveluita Suomi.fi kansalaisen käyttöliittymänä yrityksille palveluita, jossa saman sateenvarjon alle sitten
yritetään muodostaa sitä yhtenäistä käyttäjäkokemusta. Ja siinä on niin kuin todella hyvä vaihe menossa, mutta se fundamentaalinen ongelma kannattaa niin kuin, hahmottaa. Mä en tiedä, että miten täällä niin kuin Savossa esimerkiksi, niin kuin minkälaiset sähköiset palvelut on missäkin kunnassa ja kuinka ehjiä kokonaisuuksia ne on ja mitä tapahtuu, kuntalainen vierailee toisessa kunnassa, taikka että millä tavalla ne kohtaa nämä eri hallinnonalarajat. Mutta mä luulen, että se on ihan yhtä karmea tilanne kuin kaikkialla muuallakin. Sorry saying. Mutta se, että jos me ajatellaan se ihannekuva, kun mä puhuin taas siitä kuilusta, että kuinka mahtava se voiskaan olla kansalaisen näkökulmasta, niin kyllä me ollaan ihan hirvittävän kaukana, mutta se vaan täytyy sanoa, että meillä konsulteille on ainakin paljon hommia tässä, että se on sillä positiivinen asia. Lineaarinen arvontuotto, verkottunut yhteistyö, ekosysteemit. Tässä mä taas viittaan siihen, että kuinka on muuttunut niin paljon se, että kuinka asioita voi tehdä. Me ei enää haeta sitä, että yksittäinen organisaatio tuottaa organisaatiokeskeisesti itsessään sitä palvelua. Me haetaan erilaista verkottuneisuutta sekä niin kuin eri julkisen hallinnon toimijoiden kesken, mutta sitten julkisen hallinnon ja yksityisen sektorin kesken. Eli että tulevaisuus varmasti tulee olemaan sellainen, että julkisen hallinnon palveluiden ja yksityisen sektorin palveluiden, niiden raja-aidat hämärtyy. Mä väitän edelleen, että sitä mun niin kuin 15-vuotista tytärtä, niin sitä ei oikeasti kiinnosta, että onko tämä palvelu julkista vai yksityistä, mitä hän saa. Häntä kiinnostaa se palvelu. Erityisesti silloin, jos se on sähköinen palvelu. Ei hän identifioidu siihen kuntaan tai ei hän identifioidu siihen mihinkään, vaan hän identifioituu nimenomaan siihen palveluun. Saattaa jopa identifioitua sen jonkun palveluproksyn kautta, olkoon se nyt sitten nimeltään Google tai Facebook tai Apple tai mikä tahansa muu, kunhan hän saa sen palvelun. Puhutaan nyt vaikkapa sote-sektorin palveluista, niin onko se niin selvää, että mitä palvelupolkua pitkin sinne se palvelu saadaan, niin mä väitän, että se tulevaisuudessa ei ole ihan kauhean selvää. Ja kuinka me pystytään asteittain siihen maailmaan vaiheittain menemään ja hallitusti, niin se on se oleellinen asia. Mutta tietysti nopeana asiana on ihan se, että millä tavalla ylipäänsä julkinen sektori toimii keskenäänsä ja se julkinen sektori yhdessä yksityisen sektorin, kuinka me saadaan sitä niin kuin arvontuottoa verkostojen kautta, mikä on se kaikkein tehokkain tapa tuottaa sitä arvoa, eikä suinkaan tällainen suoraan lineaarisella mallilla. Hierarkkinen johtamismalli. Tähän mä viittasin tuossa jo aikaisemmin. Se on tosiaan oleellista. Tai se on hyvin tunnistettua, että tämä ei toimi enää yrityksessä. Jos me mennään mistä tahansa keskosta tai tällainen kysyyn tällä hetkellä, niin siellä muutetaan organisaatioita, no ehkä onneksi keskolaiset ei nyt kuule tätä, mutta että näin olettaisin ja näin olen kuullut. Ja heidän CD on puhuvan kanssa asiasta. Ja muutetaan organisaatio sellaiseksi, että saadaan enemmän itseohjautuvuutta, saadaan enemmän innovaatiovoimaa. Vanha teollinen yhteiskunta on perustunut tietysti siihen, että meillä on ollut se tehtaanjohtaja, joka todella on tiennyt, kuinka se asia hoidetaan. Sitten meillä on ollut tuotantokoneistoa, meillä on ollut erittäin hierarkkinen johtamismalli, autoritäärinen johtamismalli, ja sitä on sitten optimoitu sitä prosessia sillä tapaa, ja se ylinjohtaja on ollut se kaikkein viisain, joka on sitten vyöryttänyt sen johtamisvastuun sinne, että homma on tullut parhaalla mahdollisella tavalla tehtyä. Nyt sitten, jos vertaa
koviin kasvuyhtiöihin. Otetaan nyt vaikka meidän yhtiö, joka kasvaa sellaista 50% vuositasolla, nyt 220 henkeä ja tällainen. Se on tietenkään. Se on vähän tietysti eri asia kuin asiantuntijapalveluita myyvä yhtiö, mutta kyllähän me mennään siihen suuntaan, kun meidän väki katsoo parhaaksi mennä. Ja se on hyvin, hyvin epähierarkista se johtamismalli. Pyritään siihen, että on koko se älykkyys, viisaus, innostus, mitä organisaatiossa on, pyritään käyttämään se eteenpäin menemiseen ja suunnan etsimiseen. Ja tällaista uutta johtamista nyt puhutaan tietysti niin kuin valtiotasollakin puhutaan uuden työn käsitteestä ja sitä yritetään juurruttaa sitten myöskin julkisen hallinnon johtamismalleihin ja ne kannattaa ottaa tosi tosissaan, koska se takaa sen, että on uudistumisvoimaa, että se organisaatio toimii parhaalla mahdollisella tavalla, niin se pitää saada innostuksen kautta johdettua, yhteisöllisyyden kautta johdettua. Tietysti jos ollaan ihan varmoja siitä, että tehdään tällä hetkellä niin kuin halutaan tehdä myöskin 5 vuoden päästä ja on aivan selvä visio siitä, että kuinka tässä nyt toimitaan esimerkiksi kun on maakuntauudistukset ja kaikki, niin sitten tietysti voi yrittää sitä hierarkistakin johtamismallia, mutta useastikaan se ei niin ole, vaan että pitäisi antaa ihmisten tehdä, pitäisi antaa ihmisten yrittää, kokeilla asioita, pystyä menemään laaja-alaisesti, edistää asioita. Ja se tosiaan liittyy oikeastaan vähän myöskin tuohon seuraavaan kohtaan, eli suunnitelmallisuuteen. Sähköisiä palveluita kehitettäessä se on aivan kaiken A ja O, että pelkkä suunnitelmallisuus ei riitä. En mä voi sanoa sitä sillä tapaa, että suunnitelmallisuus olisi nyt ehdottomasti niin kuin vanha asia, että ei tietenkään. Kyllä meillä täytyy olla suunnitelmia. Vielä tärkeämpää, että meillä on visio. Meillä on visio siitä, että minkälainen on tavoitetila, miten me halutaan esimerkiksi asiakkaitamme palvella jatkossa. Ja sitä visioa kohden pitäisi mennä pienin askelin, ketterästi ja kokeilemaan. Näin toimii parhaat yksityisen sektorin, esimerkiksi kuluttajapalveluita tarjoavat yhtiöt, jotka kehittää palveluita koko ajan. Tekee lähtöjä, tappaa niitä lähtöjä, voimistaa niitä lähtöjä, jos tuntuu toimiva. Näin toimii myöskin esimerkiksi meidän parhaat ja innostuneimmat julkisen sektorin organisaatiot. Se on vaikeaa kääntää se toimintatapa, kun on aiemmin ajateltu, että asiat pitää budjetoida ja asiat pitää määritellä kauhean tarkkaan ja sen jälkeen se tilataan, ettei vaan osteta liian kalliilla tai että vanhoja jotain tällaisia oppeja, että täytyy olla ihan mielettömän tarkkaan määritelty joku asia ennen kuin voidaan tehdä yhtään mitään toiminnan muutosta tai tällaista, niin siitä kannattaa niin kuin vähän luopua, vaan enemmänkin korostaa muutosherkkyyttä, muutoskyvykkyyttä, sitä myöskin mittarointia ja mittaustulosten perusteella johtamista. Eli kuinka me tiedetään pelitilanne, kuinka me tiedetään mihin suuntaan me ollaan menty, kuinka me ollaan valmiita koko ajan muuttaa sitä, mitä on aloitettu viime viikolla, että tämä ei toiminutkaan. Ja sitä kautta löytää se paras mahdollinen, kun suunta on selvillä, mennä tiukasti eteenpäin. Se on tosi vaikea tapa muuttaa se perusajattelutapa, ja varsinkin kun me puhutaan sitten just niin kuin budjeteista ja tämän tyyppisistä, mutta se on mahdollista kuitenkin. Ja tämä liittyy nyt taas suoraan sähköisten palveluiden kehittämiseen. Pitkät ja kankeat sopimukset on hyvin tyypillistä. Me puhutaan vanhoista, jos me ajatellaan sitä, meidän taas sitä siilomaista ajattelutapaa, niin onhan meillä myöskin tietojärjestelmien kehittämisessä ollut, niin kuin täällä on ollut sitten kuitenkin nämä niin kuin muutama
hyvin vanha perinteikäs. Toinen yhtiö on tehnyt kunnille ja toinen valtiolle ja siellä ne edelleen jonkun verran on mukana. No onneksi homma on pirstoutunut jo jonkun verran, mutta se, että sellainen niin kuin, pitkät ja kankeat sopimukset, että me ollaan nyt saatu sitten tehtyä sen tiedon tai CGIin tai jonkun muun vastaavan kanssa 15 vuodeksi sopimus ja nyt jatketaan nyt sitten tätä niin tässä ja meillä on tosi turvallinen olo ja kiva niin ei se oikeasti kyllä johda yhtään mihinkään, vaan kaikkein parhaiten kun sähköisiä palveluita kehitetään, niin joustavilla hankinnoilla, yhteistyöllä, palapalalta tekemisellä, ja sillä, että myöskin pakotetaan ne yksityisen sektorin toimijat, jotka on meitä auttamassa siinä tekemisessä, niin toimimaan yhdessä ja tekemään yhteistyötä, niin se on se avain tässäkin tapauksessa onneen. Se on pitkä tie tietysti ja se kulttuuri, joka tällä hetkellä on niin se ei ehkä niin kuin ihan parhaalla mahdollisella tue sitä, mutta sitten taas toisaalta, jos me ajatellaan niin kuin isompia tietojärjestelmäkehityshankkeita, niin nykyään aika paljon saatavilla myöskin apua, eli asiantuntija-apua näihin tämän tyyppiseen kehittämiseen. Tuolla ehkä vähän nihilistisesti mä sanoisin, että ja niin valtionhallinnossakin kun on konsultoinut ja sillain, niin se on loppujen lopuksi lohdullista, että ei me pystytä niin kuin rikkoa mitään eikä estää sit kuitenkaan. Että tämä kehitys kyllä kehittyy. Että se, että onko meidän organisaatio, meidän kunta, meidän alue voittajana tässä sitten, tai onko se niin kuin tulenkantaja vai peesaako se muita sitten ja asiat tapahtuu vähän myöhemmin kuin muilla, niin se on sitten taas se toinen asia, mutta se muutos kyllä tapahtuu joka tapauksessa, ei sitä pysty estämään. Ja se kysymyshän on se, että mikä sinun roolisi on tässä muutoksessa, kuinka rohkeasti etenet, kokeilet niitä uusia asioita, mistä jotkut muut voi myöskin oppia. Oot vähän rebeli siinä tekemisessä. Niin se on se mun kysymys ja haaste. Lyhyt hissipuhe, miten murretaan jää? Joo. Toihan paha. Kyllä mä niin siihen hissipuheeseen mä ehkä niin palaisin just tossa, että eihän kaikki halua kääntyä, vaan mieluummin sitten peesaa ja ei sitä silloin pystykään käännyttää sanoa sille mitä tahansa. Mutta että jos se olisi niin kuin lähtökohtaisesti uudistushalukas ja niin poispäin, niin se ehkä haluaisi mennä etujoukoissa ja haluaisi lähteä kokeilemaan sitä vähän niin kuin uuden tyyppistä toimintatapaa. Ehkä näin mä niin kuin sanoisin, mutta se on vaikeaa. Mut mun mielestä on niin kuin kauhean hyvä trendi tällä hetkellä, että tosi laaja-alaisesti niin kuin, ei ole, niin kuin että jäykkä kuntatyyppiä sillä, mutta kuntasektorillakin on tosi paljon uudistumiskyvykkyyttä ja halukkuutta tällä hetkellä. Nähdään se maailmanmuutos. Mä en näe sitä niin kuin toivottomana, mutta meillä on rakenteet, jotka tietysti kahlehtii meitä vähän ja sitten se ehkä se sellainen yleinen tietoisuuden lisääntyminen tästä, että kuinka valtavasti digitalisaatio, kuinka se maailma tulee ihan oikeasti muuttumaan ihan heti kohta, ihan tosi erilaiseksi niin kuin nimenomaan niin kuin palveluiden, vaikkapa nyt sote-sektorin osalta, että mitä me odotetaan meidän sote-palveluita, niin ollaanko me rakentamassa sellaista kokonaisuutta, mitä ne asiakkaat tulee odottamaan 10 vuoden kuluttua. Mä veikkaan, että ei ollenkaan. Siis se on mun arvaus. Me rakennetaan jotain ihan muuta, mutta no, lyhyt vastaus. Tai lyhyen kysymykseen pitkä vastaus. Näin. Onko siellä muuten jotain muuta?
Okei. Mä kerron tosiaan, me Goforessa ollaan toimittu 2002 vuodesta lähtien. Meillä on 220 työntekijää Tampereella, Helsingissä ja Jyväskylässä. Ollaan digitaalisen muutoksen konsultoijia ja toteuttajia ja ollaan tosiaan, me nähdään se niin, että tämä työkulttuurin muutos on oleellinen osa muuta digitaalista muutosta ja me konsultoidaan myöskin siinä, eli johtamisessa, kuinka johtamisen pitää muuttua, minkä takia sen pitää muuttua, kuinka se liittyy sähköisten palveluiden kehittämiseen ja sitä kautta maailmanmuutokseen. Ja itsekin pyritään toimimaan sen mukaisesti ja meidät onkin sitten valittu just tänä vuonna tuossa parhaaksi työpaikaksi. Itse olen pyrkinyt vaikuttaa laaja-alaisesti tähän muutokseen kanssa. Olen yksi Goforen perustajista ja diplomi-insinöörikoulutukselta. Nostin tuon keskisuomalaisen kannen Goforelle 100 työpaikkaa Jyväskylään. Niin, siellä tehdään isosti kansallisia digitalisaatioratkaisuja, eli kansallisen palveluarkkitehtuuriin liittyviä. Mä en tiedä, oletteko kuinka tietoisia noista niin kuin teknisistä jutuista, mutta mehän yhdessä virolaisten kanssa oikeastaan tehdään tästä kansallista palveluväylää. Siellä on X-Road-teknologiasta puhuttiin aikaisemmin, ja se on niin kuin palveluväylä, jonka tarkoitus on kytkeä eri toimijoita yhteen ja tuottaa niin kuin yhteisiä tietovarantoja ja yhteisiä palveluita palveluväylän kautta, tietovarastoja ja sitä kautta niin tosiaan niin kuin linkittää eri organisaatioiden tietojärjestelmiä yhteen. Samoin sitten kansallisen palveluarkkitehtuurin puitteissa tuotetaan oleellisia kansallisia palveluita, kuten tunnistamisratkaisua ja puolesta asioimisen valtuutusratkaisua, kansalaisen käyttöliittymää ja tämän tyyppisiä asioita. Ja näihin liittyvää osaamiskeskusta, meidän yrityksen niin kuin, osaamiskeskusta, eli väestörekisterikeskus toki johtaa kehittämistä ja heillä on siihen liittyvää kehittämisen ydinjoukko Helsingissä. Mutta että me yritetään auttaa heitä siinä, että me ollaan keskitetty sitten meidän yrityksessä olevaa osaamista tuonne Jyväskylään, ja mä näkisin, että siellä niin, meillä voi hyvin olla parin vuoden kuluessa 100 henkeä erilaisia. Toki yksityistäkin sektoria palvellaan, mutta erityisosaamisena tuo. No, sanotaan ensin siihen Viro-asiaan, niin siinähän on se ydinasia nimenomaisesti. Mä sanoisin, että meillä on tosi monia asioita tosi paljon paremmin kuin Virossa ihan oikeasti. Mutta muutamia hyviä asioita siellä on, ja ne hyvät asiat pohjaa siihen, että on päästy lähteen puhtaalta pöydältä, ja sitten siellä on niin kuin hyvä kyvykkyys sitten keskitytysti myöskin johtaa ja saada asioita tapahtua. Että kun meillä puljattiin HST-kortin kanssa, eikä ollut poliittista tahtoa eikä voimaa saada sitä aikaiseksi, niin virolaiset otti sen vaan tuosta noin vaan, että nyt käytetään ja otetaan käyttöön. Ja täällä vähän niin kuin mietittiin asiaa. Samoin siellä ei ole sillä tapaa niin kuin hallinnonalasiiloja eikä kuntasiiloja kuin meillä on. Eli siellä niin kuin lähtökohdat on ollut oikein paljon paremmat. Ja Virossa on tosi paljon sellaista innostuneisuutta tämän asian piirissä. Se innostuneisuus kuitenkin johtaa innovaatioihin ja sitä kautta niin kuin menestykseen. Ja se toinen kysymys oli, niin mitkä kunnat? Ei mun mielestä mitkään kunnat oikein kauhean hyviä. No ei. Siis oikeastihan tehdään tosi laaja-alaisesti niin kuin monessa eri kunnassa. Mä tykkään kyllä, niin kuin, ne on hyvin erityyppisesti ja eri lähtökohdista monessa eri kunnassa, mutta ehkä mä oon tehnyt kuitenkin isompien kuntien kanssa ollut tekemissä, että Helsingissä tehdään erittäin hyvää työtä, Oulussa tehdään hyvin innovatiivisesti, yritetään uusia asioita, Lahdessa on tehty rohkeita asioita, myöskin tulee niin kuin äkkiä mieleen, niin kuin tällaiset Espoo on nyt niin kuin rupeaa tulee kanssa mukavaa rebel-asennetta, sieltä mä tykkään siitä. Nyt ihan niin kuin viime aikoina, kun olen päässyt keskustelemaan, niin on tuntuu siltä, että sieltä voisi tulla jotain aika tykkää juttua lähiaikoina.
No on ihan tosi vaikeita kysymyksiä. Että mun mielestäni niin kuin se, mitä mä toivoisin, on ehkä just se, niin kuin se innostuneisuuden kaivaminen sieltä, että se olisi se ihan ensimmäinen askel, että tajutaan se, että hei hetkinen, niin kuin, että nythän on pikkusen jo huomattu, että mikä tämä kunta nyt ylipäänsä on niin kuin tulevaisuudessa. Että sehän se kunnan käsitekin jopa niin kuin jossain määrin muuttuu mielestäni tässä, koska niin kuin erilaisia niin kuin tehtäviä tunnutaan pallottelevan puolelta toiselle, niin se oma identiteetti ja innostus siitä niin kuin se uuden etsimisestä, niin se olisi varmaan se niin kuin ensimmäinen asia. Mä en muista, mikä se on. Sulla oli tämä. Joo, kiitos Timur. Mä omalta osaltani voisin sanoa, että tämä on ainakin meillä ollut yksi asia, mitä kannattaa tehdä ensimmäisenä, on ostaa iPadit mahdollisimman monelle kunnan työntekijälle tai omille työntekijöille. Meillä on ostettu iPadit meidän vastuualueen opettajille ja sen jälkeen on kyllä aika lailla meno muuttunut meillä. Että tämä on johtanut ihan niin kuin itsellä ainakin siihen, että paperikalenteri on jäänyt käytöstä. Monia käytännön asioita on muuttunut. Käytän niin kuin paperitonta toimistoa, että mapit on vähentynyt toimistossa ja sitten monenlaista, että ihmisillä mun mielestä tässä asiassa jossain määrin pikkasen pitää mennä myös rauta edellä, että hankitaan ihmisille sellaiset välineet, milloin on helppo tehdä näitä hommia. Ja tietenkin sitten pelkkä raudankaan hankkiminen ei riitä, että meillä on tässä digiosaava-hankkeessa kansalaisopistolla ollut mahtava määrä koulutusta opettajille tässä. Että sitten ollaan lähdetty vaan tekemään ja kokeilemaan kaikenlaista ja siinä sitten välillä onnistutaan ja välillä ei. Että mun mielestä siinäkin pitäisi lähteä, että kaikessa ei tarvitse onnistua 100%, niin kuin ei ole varmaan tänäänkään onnistuttu. Mutta sitten ne on aika tehokkaita oppitunteja myös, missä menee pieleen, että ei pidä pelätä sitä, että mikä menee pieleen. Mutta tässä minun kommentteja ja jatketaan tästä. Kiitoksia sinulle, Minna, tule sinä vielä jatkamaan tästä, että kiitoksia Timurille paljon tänne tulosta Minnan kautta hankittu ja tästä sai kyllä aika uusia näkökulmia ja jotenkin päätä huimaa tuo teidän meno sillä Jyväskylässä, että toivottavasti me täällä pikkuhiljaa hiivitään perässä johonkin asteeseen. Jatka sinä, Minna. Kiitos paljon. Vilkaistaanko välillä, saako meidän tekniset nerot sitä e-raadin näkymää? Eli tuossa on välillä vilkaissut sitä e-raatikyselyä, jota tosi moni teistä on aktiivisesti käynyt vastaamassa sinne kysymyksiin. Eli siellä on tällä hetkellä tullut 2 kysymystä. Toinen liittyy siihen, että mitä odotatte tältä tilaisuudelta. Ja toinen liittyy siinä mielessä tähän Timurin luentoon, että siinä kyseltiin sitä, että mikä tällä hetkellä ehkä estää sen digimuutoksen tekemistä siellä omassa organisaatiossa. Ja tässä odotellaan, saadaanko tuonne ruutuun näkymään nyt näitä e-raadin näkymiä, mutta muistelen, että siihen ensimmäiseen ennakkokysymykseen oli vastattu, että eniten toivotaan käytännön kokemuksia ja käytännön malleja. Ja mun mielestä niitä aika hyvin tuli tässä Timurin puheessa ja sitten lisää tietoa digitalisaatiosta. Ja sitten se toinen kysymys siitä, mikä tällä hetkellä estää digimuutoksen tekemisen omassa organisaatiossa, niin siihen oli tullut vastauksia ainakin siitä, että asenteet estää, tiedonpuute estää ja vanhat toimintatavat. Mutta tässä on siis ensimmäisen kysymyksen kooste. Ja vielä tuon Soili McLeanin puheenvuoron jälkeen tulee yksi kysymys, joka liittyy suoraan tähän luentotilaisuuteen. Sitten pyydetään vielä illan päätteeksi palautetta ja huomenna teille tulee viimeinen kysymys, jossa pyydetään pohtimaan sellaisia asioita, joihin toivoo kunnallista kehittämistä nyt näiden digiasioiden suhteen. Ja tämä kysely on siis auki 9.5. saakka, eli siihen seuraavaan tilaisuuteen, joka pidetään Vieremällä 10.5. Ja kaikkien niiden kesken, jotka nyt tähän e-raatiin vastaa, niin arvotaan sitten sen Vieremän tilaisuuden jälkeen se 1 älykännykkä. Eli siinäkin mielessä kannattaa osallistua tähän e-raadin keskustelukanavaan, ja tosi hienosti olette siihen osallistunut, että olen ihan superylpeä teistä. Hyvä. Jatketaan sitten Snellman kesäyliopiston parissa.
Illan toinen luennoitsija meillä on Snellman kesäyliopiston rehtori Soili McLean, ja hän tulee tänne myöskin tämän Digiosaava 2 merkeissä, on edellisen Digiosaavan koordinaattori myöskin ollut, ja on minun mielestä täällä niin kuin Suomen huippuja kehittäjiä tässä verkko-opetuksen alalla. On itse muutamia heidän verkkoluenteja myöskin seurannut, ja he on todella aktiivisia kehittämään nimenomaan tätä yksilöllistä verkko-opetusta ja monta muutakin tämän alan juttua. Mutta annetaanpa pidemmittä puhetta Soilille puheenvuoro. Ensin pitää tsekata, että missä pitää seisoa, että näkyy kuvassa, eikö niin? Joo. Kiitos, että sain tulla tänne. Mä oon siis Soili McLean ja Snellman kesäyliopiston rehtorina toiminut nyt 6 vuotta. Ja me aloitettiin Snellman kesäyliopistolla ensimmäiset verkko-opetuskokeilut jo melkein 10 vuotta sitten. Ja aikamoista tahmomista oli ne ensimmäiset metrit, että silloin tehtiin monennäköistä, niihin on turha palata sen enempää, mutta sitkeästi on jatkettu. Ja tuossa kun Kirsti ainakin luetteloi, että mitä tarvitaan sille, että tämä digitalisaatio saadaan niin kuin toimeksi tai päästään niin kuin kiinni siihen ja ruvetaan tekemään juttuja eikä vaan puhumaan ja pyörittelemään ja keksimään vastalauseita, miksei tehdä, niin meidän osalta sanoisin, että tarvitaan ehkä hyppysellinen semmoista nörttigeeniä. Sillä tarkoitan sitä, että on kiinnostunut näistä teknologian tuomista mahdollisuuksista. Että ne ei aiheuta ihan hirveitä vastareaktioita tai näppylöitä, vaan edes niin kuin hyppysellisen verran ajattelee, että no mikähän tuo laite on ja mitähän tuolla voisi tehdä tai saada aikaa. Sitten toiseksi kokeiluhalua, epäonnistumisen sietokykyä ja sitten sitä innostusta, mitä Timurkin tuossa peräänkuulutti. Mä en tiedä, miten sitä voi niin kuin saada aikaa, jos sitä ei ole olemassa, mutta tietysti se on yksi niin kuin johtamisen tavoite. Nykyään puhutaan, että johdetaan innostusta. Mistä se innostus syntyy? Meillä kellään ei varmaan siihen ole täydellistä vastausta, mutta näiden yhdistelmänä niin itse koen ainakin, että tämän digitalisaation hyödyntäminen meidän pienessä organisaatiossa on onnistunut ja ollaan sillä tiellä tietysti vielä pitkän matkaa eteenpäin. Kehitystä ja semmoista horisonttia ei ole näkyvissä. Meitä on 5,8 henkilöä töissä Snellman kesäyliopistolla. Meillä ei ole yhtään opettajaa, meillä ei ole omia toimitiloja, meillä ei ole mitään vakituisia koulutusohjelmia, eikä mitään säädettyjä opiskelijapaikkamääriä. Mutta me pyöritetään 1,1 miljoonan euron budjettia, taloutta, ja mä oon sanonut tai kirjoittanutkin, että me ollaan sellainen koulutusmaailman Uber, eli me palkataan kouluttajat aina per kurssi, ja osallistujat tulee sitten silloin, kun he katsoo, että se on kiinnostavaa toimintaa. Ollaan tehty tätä yli 60 vuotta aika lailla samalla sapluunalla, mutta nyt viimeiset 2 vuotta on lähdetty sitten vahvasti tekemään verkkokoulutusta ihan suunnitelmallisilla stepeillä. Tuossa Timur puhui minusta hyvin suunnitelmallisuuden, ketteryyden välisestä ristiriidasta, että ollakseen niin kuin laadukasta ja järkevää, niin toiminnan täytyy jossain määrin olla suunnitelmallista. Mutta toisaalta sen pitää myöskin olla ketterää ja kokeilevaa. Että täytyy löytää ikään kuin niiden väliltä semmoinen sopivan laajuinen jännite tai sopivan muotoinen jännite. Ja toteuttaa sitten sitä tehtävää, mikä milläkin organisaatiolla on. Pyöriikö nämä? Ai niin, mun pitää tehdä täältä. Joo. Okei, eli mä sain tämmöisen otsikon ja itse vähän sitä sain toki muotoilla ja vaikuttaa, mutta viestinnän uudesta maailmasta pyydettiin puhumaan. Alaotsikkona on, että kun viesti tavoittaa lenkkipolulla ja hiekkalaatikolla. Ja mun näkökulma on se, että mä lähdin rakentamaan tämän esityksen sen pohjalta, olettaen, että täällä on kunnallisia viranhaltijoita, päättäjiä ja sitten kuntalaisia.
Ja ajatus, että miten se digitalisaatio siinä välissä vuorovaikutuksessa näyttäytyy. Mitä se tuo mukanaan, mitä se tarkoittaa käytännössä. Joitakin esimerkkejä, kun tuossa peräänkuulutettiin äsken, että mitkä voisivat olla ensimmäiset stepit, niin tämmöisiä esimerkkitoteutuksia tuolta myöhemmin tulee myös. No, tätä pitäisin niin kuin aika tärkeänä, ja tämä koskee muitakin kuin kuntia. Se, että jos me lähdetään niin kuin vain se ulkoinen vuorovaikutus asiakkaiden kanssa digitalisoimaan, niin sehän on jotenkin hassu ajatus. Ensin pitää miettiä myös se sisäinen toiminta, että se on kokonaisuus. Ja samoin Timur puhui tuossa ekosysteemeistä. Mä liputan ehdottomasti niiden puolesta. Eli me ollaan tiedostetusti hankittu meidän pienelle organisaatiolle strategisia yhteistyökumppanuuksia, joiden kanssa me muodostetaan ekosysteemi, jossa me ollaan yksi osa, josta me saadaan apua. Verkosto keskustelee parhaimmillaan jopa meidän yli. Joku sovelluskehittäjä keskustelee meidän nettisivujen toteuttajan kanssa ilman, että meidän tarvii ymmärtämättä koodeja ja muita niin olla siinä mukana. Mutta sen rakentaminen on vaatinut aika pitkää pinnaa ja useita vuosia. Eihän voi ajatella, että organisaatio itse ei olisi kaikessa keskustelussa mukana, mutta tässä tapauksessa ollaan saavutettu sellainen tila, että meillä on luottamussuhde näiden meidän ekosysteemitoimijoiden kanssa ja parhaimmillaan he jopa keskustelee meidän ohi meitä koskevista asioista ja esittää meille sitten jotain ratkaisuehdotuksia. Tai hyvin usein meille tulee sen kaltaisia ehdotuksia, että lähdettekö pilotoimaan tämmöistä ja tämmöistä juttua. Mä oonkin joskus sanonut, että me ollaan tämmöinen täyden palvelun pilotointitalo, että me tehdään hirveän paljon testejä meidän esimerkiksi sovellustoimittajille. Ja sitten kerrotaan, mikä niissä jutuissa on hyvää ja mikä vaatii kehittämistä. Saadaan vähän edullisemmin se palvelu itselle käyttöön ja sitten nämä sovelluskehittäjät saa siitä lisäarvoa niin kuin omille tuotteille ja palveluille ja voi myydä niitä muille. No se nyt on ehkä vähän tämmöinen sivuseikka, mutta tosiaan jos lähdetään niin kuin kunnan palveluja kehittämään, niin se lähtee myös sieltä kunnan sisäisistä palveluista. Ja niin kuin Kirsti tuossa nosti nuo mobiililaitteet, teillä on tablet-laitteet täällä Suonenjoella käytössä, niin kyllä se näin on, että ne on varmaan kunnan sisäiseen käyttöön ensisijaisesti, mutta kyllähän ne sieltä sitten laajenee myös koskettamaan kunnan asukkaita ja kunnan asiakkaita. No, tässä on nyt muutama semmoinen kysymysmerkki sana, jotka monesti tulee vastaan, kun lähdetään miettimään, että mitä se asiakas tarvitsee ja mitkä on ne sellaiset vaatimukset, jotka herkästi ei esimerkiksi kunnalliseen toimintaan, joita ei liitetä. No, me kaikki, jotka toimitaan tuolla verkossa, niin me ollaan totuttu, että tietyt palvelut on saatavilla 24/7. Niin se nyt ei ehkä ole semmoinen, ehkä jotain ensiapua lukuun ottamatta juttu, mitä kunnat on tottuneet tarjoamaan 24/7. Ja sen ei tarvitse tarkoittaa sitä, että siellä joku ihminen päivystää tai joku 3 vuoro asiakaspalvelu pyörisi, mutta tätä kannattaa sillä tasolla miettiä, että onko ne kunnalliset palvelut tavoitettavissa myöskin vaikka myöhään illalla tai aikaisen aamulla, jopa yöllä. Onko joku este, että ne ei olisi tavoitettavissa? Voiko digitalisaatio auttaa tässä asiassa? Tai sitten toi, mikä tuli tässä jo illan aikana aikaisemmin, mä oon kirjoittanut tuonne nyt 1 luukku, kaikki tietää 1 luukun periaatteen ja kaikkia vähän ehkä naurattaakin se. Mutta siis se ajatus, että ei sitä kuntalaista kiinnosta, että minkä yksikön palvelusta on kyse. Se haluaa, että homma hoituu. Ei se halua juosta paikasta toiseen. Ei sille ole merkitystä siitä, että se onkin jonkun toisen viranhaltijan tai päättäjän asia. Se haluaisi vaan, että se kulkisi näppärästi ja hänen se asiakaskokemus olisi mahdollisimman niin kuin sujuva ja helppo, nopea, ketterä. No se tuleekin tuossa seuraavassa, nuo keveys ja ketteryys. Sitähän me kaikki kuluttajina halutaan. Eli hommat toimii niin, että meidän ei tarvitse siinä välissä tehdä hirveitä vaiheita ja odotella ja jonottaa. Ja nämä on ihan
perusinhimillisiä asioita. Mutta näitä ei välttämättä tule aina ajatelleeksi, että mekin ajatellaan tuolla Snellman kesäyliopistolla, me monessa huomataan, että me ajatellaan kauhean organisaatiolähtöisesti, vaikka ollaan pieni toimija, kun meidän pitäisi ajatella asiakaslähtöisesti. Nyt meillä on yksi sellainen prosessi, että me tarkastellaan, tai sellainen projekti, että me tarkastellaan kaikkea sitä, mitä me tehdään, ikään kuin olisimme asiakkaita. Eikä vaan itse hypätä asiakkaan saappaisiin, vaan kysytään myös meidän asiakkailta. Ja sieltä tulee ihan karmeita juttuja, mitä me on tehty niin kuin ajattelemalla vaan, että me olisimme jotenkin se tärkeä juttu, kun se, mitä me tehdään ihmisten kanssa, on se tärkeä juttu. Uskoisin, että tämä koskee myöskin kunnallisia toimijoita. No tietysti tietosuoja on myöskin sitten semmoinen asia, joka täytyy aina muistaa. Ja se on monesti semmoinen, joka, jos nämä nyt on vähän tämmöisiä niin kuin jarrutekijöitä, että ihan kaikkea ei voi tehdä mielinmääriä niin kuin haluaa, niin tämä on semmoinen vakavasti otettava juttu, joka sitten kun sen kanssa käy kehnosti, niin sitten voi tapahtua isoja ja vaikeitakin juttuja. Eli tämä on aina muistettava. Tehdään mitä hyvänsä, ollaan kuinka ketteriä ja kokeilevia ja pilotoivia hyvänsä, niin tietosuoja-asiat on sitten isoja ongelmia, jos niitä ei hoksaa huomioida ajoissa. No, tässä on tämmöinen luettelo. Mä tein tämän esityksen, rakensin sillä tavalla, että koska en ole niin kuin ton koko otsikon, en halua esittää, että on erityisesti just sen asiantuntija. Me tehdään monennäköistä ja ollaan saatu hyviä tuloksia aikaiseksi, mutta mä heitin tuonne sosiaaliseen mediaan eri kanaville muutaman kysymyksen. Ja pyysin sieltä esimerkiksi semmoinen kuin Digitalist Network, jos olette Facebookissa, niin se on semmoinen ryhmä, jota kannattaa seurata, jos digitalisaatio kiinnostaa. Siellä on välillä ihan ufo-juttuja, että menee tosi ohi, en edes ymmärrä kaikkia käsitteitä, mitä käyttävät. Sitten taas joskus ollaan niin ytimessä, että siellä ihan posket punaisena lukee niitä juttuja, että mitä siellä selvitellään. Esimerkiksi toi Ville Tolvanen, jota Minna tuossa mainitsi, että 4 kuulijaa, niin hitsi, se on Digitalist Networkin pääsihteeri ja onpa ollut vähän harmin paikka, että on mennyt puhe tänään hukkaan Kuopiossa, mutta aina silloin tällöin näin käy. Mutta siis tuolta sosiaalisesta mediasta heitin esimerkiksi kysymyksen, että jos olet kunnallisen julkisyhteisön edustaja ja mietit, mistä lähteä alkuun digitalisoinnissa, niin sieltä tuli tämmöisiä vastauksia. Nämä on ehkä osittain ihan itsestään selviä. Digitaaliset ajanvaraussysteemit, onhan niitä jo. Lupapalvelut, ei enää paperibyrokratiaa. No, onko chat-asiakaspalveluja miten paljon kunnissa, en tiedä. Aika pieni juttu, helppo toteuttaa, ei vaadi hirveästi teknologiaa, niitä sovelluksia on jo olemassa. Mutta jos olette yritysten sivuilla käynyt, niin siellähän niitä on aika paljon. No sitten videovastaanotto tuli. Näitä on esimerkiksi terveydenhuollon toimijoilla jonkun verran. Miksei voisi olla vaikka kunnan asiakaspalvelussa? Etämittaussovelluksia, no tämä on ehkä vahvemmin sinne terveydenhuollon puolelle. Ainakin se esimerkki, jonka sain että tällä voisi päästä alkuun, niin tuli sieltä puolelta. Sitten vähän semmoinen perinteinen tapahtumatiedotus, sitä varmaan paljon tehdäänkin digivälinein. Ei ole enää pelkästään noita sinänsä tarpeellisia printtijulisteita. Esimerkiksi sähköpostithan on ihan välillä täynnä kaikkea. Ei sieltä huomaa enää hyviä tapahtumia. Sitten saattaa pysähtyä, kun kahvipöydällä on tuommoinen esite, että tässäkin se tasapainon löytäminen, että ei mennä siinä digihuumassa siihen, että kaikki on digiä, vaan tarvitaan tätä perinteistä, konkreettista, jopa paperiakin. No sitten tuossa on koulutus- ja kulttuuripalvelujen etäkäyttö ja osallistuminen. Se on sitä, mitä me tehdään tuolla noin 1000 tuntia vuodessa. Semmoinen 3000 osallistujaa on meillä valtakunnallisessa verkkokoulutuksessa. Ja nyt viime syksynä oli sitten ensimmäisiä, tehtiin sosiaalisessa mediassa markkinointia myös ulkosuomalaisille ja saatiin Thaimaata ja Meksikoa myöten osallistujia muun muassa sukututkimuskoulutukseen. Sieltäkin voi osallistua. Oliko siellä kysymys? Mikrofoniin sanon tämän, eli chatista tuli tällainen kommentti,
että omatoimikirjastot Nilakassa kello 7-22 arkisin ja kello 9-22 viikonloppuisin. Sitten kirjastoissa ollut chat-kokeilu jatkunee kokeilun jälkeen, samoin videokokeilu. No sitten täällä on yksi kommentti, luenko sen tähän samaan. Heidi Luomala kommentoi näin: kunnan koko varmasti määrää, mistä katsotaan tärkeimmäksi aloittaa. Pienessä kunnassa kunnanjohtaja voi kukkapuskan kanssa viedä lupapäätöksen paikalle, koska ne ovat elintärkeitä asioita siellä, eikä palvelua edes haluta sähköistää. No sitten täältä tuli oikeasti yksi kysymys. Elisa Nuutinen: miten saadaan kansalaiset käyttämään digipalveluita? Niitä on kokeiluja menossa, mutta ei käytetä. Jaa, siihen voi jokainen vastata tykönään, miksei käytettäisi, mutta itse ehkä ajattelen niin, että se mitä me tehdään ja mitä te kunnissa teette ja tuutte tekemään, niin sehän on kulttuurin muutosta. Ei se tapahdu hetkessä, että yhtäkkiä kaikki ryntäisi käyttämään niitä uusia hienoja uljaita digipalveluja. Ja ei edes tarviikaan, että tämä kukkapuska-esimerkki oli minusta tosi hyvä, jos vaan kunnanjohtajilla riittää aikaa ja kukkarahaa, niin miksei. Ja jossakin kohti se on just se erottuvuustekijä. Mutta se, että me oletettaisiin, että ihmiset yhtäkkiä on kaikki vaatimassa samaa. Eihän ne ole. Meitä on kaikesta laidasta laitaa erilaisia. Jollekin se on se live, hän haluaa tavata sen ihmisen asiakaspalvelijan vaikka siellä kirjastossakin. Ja jollekin taas se on just se paras juttu, se vapaus, että mä voin mennä vaikka kirjastoon silloin, kun siellä ei just asiakaspalvelija ole, mutta se on auki. Että tämmöinen niin kuin varianssi sille, että voidaan tehdä monella tavalla. Meilläkin vaikka mennään vahvasti verkkokoulutus edellä ja ollaan tällä hetkellä Suomen suurin verkkokouluttaja vapaan sivistystyön oppilaitoksissa, niin meillä on silti todella vahvaa, laadukasta, hyvää, konkreettista lähiopetusta Kuopiossa, Iisalmessa ja Varkaudessa. Ja me ei missään tapauksessa luovuta siitä, että tukevasti 2 jalkaa maassa, digi ja sitten se entinen toinen jalka, se vanha jalka. Onko se nyt millä nimellä sitä haluaisi kutsua? Yksi mikä tästä puuttuu, mitä vähän ihmettelin, että miksi en saanut yhtään semmoista vastausta, niin entäs verkkokokoukset? Nehän olisi semmoisia. Tämä järjestelmä, mitä täällä nyt käytetään, Adobe Connect, niin tämä on verkkokokousjärjestelmä. Ja tämä on aika laajastikin julkisyhteisössä käytössä, mutta yhtään vastausta en saanut semmoista, että verkkokokoukset olisi juttu, jolla pääsisi alkuun. Mutta itse ainakin ajattelisin, että se on aika kärjessä. No sitten tämä, että minusta tärkeä asia on se, että me ei lähdettäisi luomaan hirveästi uusia vaikka kuntakohtaisia palveluja tai portaaleja, että me tehdään nyt uusia, hyvä ja suuri. Sovelluskehittäjät tykkää siitä, että Suonenjoen kaupunki tilaa ihan oman sovelluksen tai ihan oman portaalin. Ja se kuulostaa ihan, ei siinä mitään vikaa ole, mutta jos mietitään meitä niin kuin kuluttajina, ei me haluta hyppiä niin kuin sovelluksesta ja palvelusta toiseen, vaan itse edustan sitä ajattelua, että mennään sinne, missä ne asiakkaat on. Tässä aluksi näytettiin kuntien Facebook-sivuja. Siellä Facebookissa on, mä en mitenkään nyt niin kuin liputa vaan Facebookin puolesta, mutta se on niin helppo esimerkki, että sallikaa, että mä käytän sitä. Ihmisiä on yli 2 miljoonaa suomalaista siellä. Kaikki ei ole aktiivisia, mutta tosi iso joukko siellä on. Miksi ei mennä sinne ja tehdä siellä juttuja? Ja sielläkin voisi vielä tehdä niin, että ei mennä ja tehdä, Snellman kesäyliopistolla on omat sivut Facebookissa totta kai. Mutta me ei niinkään haalita sinne porukkaa, vaan me mennään vaikka, meillä on tänä keväänä ollut semmoinen ihana villiyrttikurssi verkossa, niin kyllä me on toki kerrottu siitä siellä meidän Facebook-sivulla, mutta me on menty luomuryhmiin ja villiyrttiryhmiin kertomaan siitä myös. Tai joihinkin muihin heimoihin tai aiheesta kiinnostuneiden ryhmiin, joissa ne ihmiset on. Eli mennään sinne, missä ihmiset on, eikä yritetä aina olettaa, että ihmiset tulee niin kuin meidän luo. Tähän varmaan joku hieno sananlaskukin olisi mahdollista kehittää, mutta mä en ole vielä semmoista keksinyt.
No sitten mulla on tässä 3 esimerkkiä, myöskin sieltä sosiaalista mediasta, kun huhuilin, että kertokaa muutama hyvä esimerkki, mikä käyttää tai mikä toimii niin kuin kunnallisessa kehyksessä niin kuin digitalisaation avulla hyvin. No, mä ajattelin, että sieltä tulee jotain hienoja innovaatioita ja muita, mutta sieltä tuli kolmen kärki, mitkä mä tässä vielä esittelen. Ensimmäinen oli Pekka Sauri. Kaikki varmaan tietää, hän on Helsingin apulaiskaupunginjohtaja, nyt taisi virka olla katkolla, niin hänestä tuli hyvin paljon viestejä, että kerro Pekka Saurista. No, mä en ole mitenkään niin kuin, muuten häntä nostaisi, mutta hän nousi niin selkeästi henkilönä ja eri tavalla juttuja tekevänä virkamiehenä esille, että hänet oli vain pakko nostaa tähän listalle. Ja se, mitä hän tekee eri tavalla, on listattu nyt tuohon. Eli jos olette käynyt katsoa, miten hän vaikka Facebookissa viestii, niin hän tekee niin kuin kansalaisen tasoisia uutisia, eikä niin kuin virkamiehenä täältä ylhäältä päin, jos ymmärrätte eron. Vaan hän on kansalaisena kansalaisten joukossa, mutta tietäen joitakin asioita. Hän kertoo pieniä asioita, jotka heijastelee suurempia kehitystrendejä. Ja sitten hän antaa vinkkejä, kun hänellä on tietoa, niin hän antaa vinkkejä. Nyt kannattaa mennä sinne, siellä tapahtuu tämmöistä. Ja sitten on hyvin inhimillisen oloinen siellä. Tietysti tähän liittyy kaikki tämmöiset henkilöbrändäykset ja muut, mistä olemme kuulleet. Ja ei voi tietää, että miten paljon niin kuin semmoisesta on kyse, mutta mä väittäisin, että sosiaalisessa mediassakin aitous kuitenkin ajan kanssa puskee läpi. Että jos sä feikkaat ja esität jotakin, niin kyllä se jossain kohti lipsahtaa, että sit se ei enää ole aitoa, vaan sen läpi näkee. Niin mitä siitä sitten syntyy, on ehkä se juttu, että kun näin toimii, onpa henkilö kuka hyvänsä, niin sen virkamiehen tai luottamusmiehen niin kuin vuorovaikutus sen ympäröivän yhteisön ja kansalaisten asiakkaiden, asukkaiden kanssa on vastavuorosta. Hänelle vastataan, kun hän kysyy. Häneltä kysellään juttuja, kerro miten tämä nyt menee. Ja sitten häneltä pyydetään apua. Eikö se ole aika hienoa, puhutaanpa nyt digitalisaatiosta tai mistä muusta, jos vuorovaikutus virkamiehen tai luottamusmiehen kanssa tapahtuu niin, että häneltä pyydetään apua. On pieniä asioita, varmaan isoja asioita, joille ei hänkään mahda mitään, mutta jotenkin minusta tässä kilpistyy tai tiivistyy se, minkä takia niin kuin kunnatkin on olemassa, että ne auttaisi ihmisiä ja auttaisi meitä toimimaan ja auttaisi elämään tässä yhteiskunnassa ja muodostamaan sen yhteisön. No sitten tässä on tämmöinen välikalvo, jossa olen kirjoittanut, että perinteisen ylhäältä päin tapahtuvan tiedottamisen sijalle enemmän osallistavaa viestintää. Eli ei sitä, että vaan puotellaan tietopommeja kansalaisten niskaan. Näin se on, näin se menee. Vaan jos on rohkeutta kysyä, pyytää vinkkiä, antaa niin kuin mahdollisuus vastata. Sitä me varmaan kaikki aidosti niin kuin halutaan, mutta herkästihän se menee siihen, että fakta. Ottakaa tai jättäkää. Jos kysytään, niin toki vastataan, mutta se ei ehkä houkuttele niin semmoiseen vuorovaikutukseen. Eli osallistavan viestinnän esimerkkejä tässä pari. Ja nämäkin on tullut, siis mä en tunne näitä sen paremmin, enkä liputa mitenkään erityisesti näiden esimerkkien puolesta, mutta jos haluatte, niin tässä materiaalissa on linkit, nämä punaiset alleviivatut on linkkejä näiden sivuille. Eli tuolla Kotkan Haminan seudulla tehdään elinkeinostrategiaa, ja he haluaa tehdä sitä eläväksi. Täällä on muutama poiminta. He on kirjoittanut näin, että tavoite on poistaa paperinmaku. No hienoa, ei kukaan halua syödä paperia. Sitten siellä tehdään käytännönläheisiä kokeiluja. Julkisyhteisö lähestyy tietoisesti yrittäjämäistä toimintaa. No ei varmaan mitään uutta, sitä tekee monet muutkin. Ja käytännön esimerkkinä tuolta nousi esimerkiksi tämmöinen verkkoaivoriihi, jossa ennen kuin on lähdetty tekemään päätöksiä, niin on pyydetty verkon kautta ihmisiltä ideoita. Se, mikä tässä on niin kuin mun mielestä
se uusi juttu on se, että tämä sitouttaa ihmisiä, kun ollaan niin kuin yhteisellä matkalla. Se ei synny helposti, eikä se synny sillä, että sanotaan, että poistetaan paperimaku, vaan sitäkin pitää tehdä aidosti ja ihmisläheisesti ja kunnioittaen niitä ihmisiä. Ei vaan sanota, että me otetaan teidän mielipiteet huomioon, vaan aidosti myös lunastaa se lupaus ja ottaa ne huomioon. Eli yhteinen suunta ja viesti, johon sitoudutaan, on parhaassa tapauksessa seurausta tämän kaltaisessa toimintamallissa. No sitten kolmas esimerkki, joka tosiaan nousi tuon somehuhuilun pohjalla, niin oli tämmöinen, että Hämeenlinnan kaupunki on pelillistänyt yleiskaavasuunnittelun. Ja kaikki tietää, että pelit osaa välillä koukuttaa, myöskin nettipelit. Ja tässä on nyt sitten käytetty hyväksi sitä, eli on tämmöinen kaupunkirakentamispeli, josta sitten, se on ihan kivaa, lepposaa, tekee aiheen tutuksi, mutta sitten myöskin päättäjät saa tietoa siitä, että minkälaisia ajatuksia, ideoita, toiveita ja uusia oivalluksia kansalaisilta voi syntyä. Tämä on vaatinut jo aika paljon koodaamista ja on varmasti ollut jollain hankerahalla ja kallista, mutta toisaalta tässä syntyy myöskin sitä sitoutumista, että päättäjien työstä tulee yhteinen projekti. Ja se ei koskaan varmaan ole huono asia, jos ajatellaan, että no yleiskaava, mä en tiedä miten paljon tunteita se herättää. Saattaa varmaan joskus herättää paljonkin isoissa kaupungeissa ja ehkä pienemmissäkin, mutta jos siihen on voinut itse osallistua ja sitten kiinnostuu siitä ja seuraa sitä, niin eihän se koskaan voi pahaksi olla, että sä seuraat yhteiskunnan ja oman kunnan asioita. No sitten tuossa otsikossa oli tämä, että tavoitetaan kuntalainen lenkkipolulta tai hiekkalaatikolta. Ja, mitä se sitten, kun mietin, että pitäisi olla niin kuin konkretiaa, että voi lillua ja puhua tuolla ylätasolla ja abstraktiotaso olla suuri, mutta mitä se konkreettisesti sitten voisi olla, niin kyllä mäkin päädyin vähän siihen, että se lähtee siitä, että ne kunnan palvelut voisi olla mahdollisimman paljon siellä omassa taskussa. Jos sä oot hiekkalaatikolla tai lenkkipolulla nyt ihan sananmukaisesti, niin siellä ne silloin ne palvelut olisi. Ei kaikki, mutta mobiililaitteita on ihmisillä todella paljon ja ne kulkee mukana. Ja tietyllä tavalla, miksi tässäkään lähtee tekemään niin kuin jotain erillistä, kun hyödyntää sitä, mitä ihmiset luonnostaan jo nyt paljon käyttää. Ja silloin se osallisuus ja vuorovaikutus on yhtä lähellä kuin se oma kenties, vaikka sitten se älykännykkä. No tämmöisiä konkreettisia, tai toinen niin kuin konkreettinen asia minusta on se, että edelleenkin julkisyhteisöjen sivut, pientä galluppia tuossa tein selailemalla, niin aika paljon on semmoisia niin sanottuja ei-responsiivisia sivuja, että kun sä menet sinne niin kuin älykännykällä, niin se sivun teksti on älyttömän pientä eikä rivity kunnolla. Että se nyt on semmoinen tekninen, mikä pitää vaan korjata, mutta luvattoman paljon sitä näyttäisi vielä olevan. Ja tietenkin sitten tämmöisten erillisten mobiilisovellusten rakentaminen, mutta se on sitten sitä vähän kalliimpaa hommaa, että kenellä siihen sitten varaa on. No tämä jo mainittu Ville Tolvanen niin on lausunut näin, että ei kunnan tehtävää voi määritellä sen lainmukaisella asemalla, vaan ymmärtää sitä heimona ja yhteisönä, joka luo kulttuuria ja osaamista yli rajojen. Ja tässä tulee sama, mikä oli Timurin esityksessä, että se lakisääteinen tehtävä ja sitten se digitalisaation mahdollistama toiminta on niin kuin jatkumon, jos ei nyt ääripäitä, mutta kuitenkin ei ihan yhteen sama asia. Ja tämä heimoutuminen, yhteisöllisyys, joukkoistuminen, parviälyn käyttö, ne kaikki liittyy digitalisaatioon ja on niin kuin hyödyllisiä keinoja oikealla tavalla käytettynä. Itse en usko parviälyyn, että se olisi ainut autuaksi tekevä. Mutta sillä on toki oma etunsa, eikä yhtään vähiten tuon sitouttamisen takia. Ja sitten tuo kulttuurinen muutos. Me oppilaitoksena tehdään kulttuurista muutosta joka ainut päivä.
joka ainut päivä, kun yksikin ihminen saa semmoisen kokemuksen, että vaikka verkko-oppiminen tai oppiminen yleensä, opiskelu on kivaa ja hauskaa ja innostavaa, niin se on aina voitto. Parhaita on ne hetket, kun me saadaan palautetta, että mulla raksahti joku. Ja mä huomasinkin, että no tämä on nyt kertonut monta kertaa, mutta mä kerron sen vielä tässäkin lopuksi. Että me saatiin tässä pienestä kunnasta miesasiakkaalta palaute yhdestä verkkokoulutuksesta, että kiitos, että annoitte minulle äänen. Minä olen se takapenkin Taavi, joka istuu aina koulutuksessa kädet puuskassa, hiljaa, enkä koskaan puhu mitään, sen takia, että olen ujo. Hän siis myönsi näin. Ja tässä verkkokoulutuksessa, kun kirjoittelin chattiin kysymyksiä ja kommentteja, niin huomasinkin olevani aktiivinen osallistuja, jolle vastattiin, jota kouluttaja puhutteli nimellä, jolle toiset osallistujat vastasi. Ja yhtäkkiä tajusin, että tämä ei ole enää hänen sanojaan, mutta hänelle oli jotenkin avautunut tämmöinen ihan uusi maailma, että hän on aktiivinen, tasa-arvoinen osallistuja. Tämä on tietysti meille oppilaitoksena koulutuksellisen tasa-arvon näkökulmasta äärettömän tärkeä juttu. Mä en ollut koskaan ajatellut, että verkkokoulutus voi tuottaa tämmöisen elementin, että ihminen, joka ei live-koulutuksessa ole hanakka puhumaan, niin huomaakin kirjoittavansa aktiivisesti olevansa osallinen. Musta se on ne on pieniä tarinoita, mutta pienistä tarinoista syntyy tärkeitä juttuja, ihmisen kokoisia juttuja. Kiitos. Kiitos Soili. Siellä oli kysymys. Oota, mä tuon mikin sulle. Yleisökysymys tulee tai yleisökommentti tulee, sanon nimesi. Joo, eli on Korhosen Henna Islapista ja kiitos hyvistä luennoista. Ja sellainen kommentti tuli mieleen, kun puhutaan tästä asiakaslähtöisyydestä. Ja paljon olen miettinyt sitä, että miten voitaisiin näiden ikäihmisten arkea helpottaa tällä digitalisaatiolla. Ja paljon on tullut semmoisia hyviä toimivia sovelluksia, mitkä varmasti auttaisi paljon semmoisia kotona asuvia ikäihmisiä, mutta sitten ongelmana on varmasti se, että kun heille viedään näitä mobiililaitteita ja älypuhelimia ja neuvotaan kuinka ne toimii, niin välttämättä sen jälkeen he ei uskalla käyttää niitä kovinkaan aktiivisesti ja vähän ne ei palvele niin tarkoitusta, mutta tämä mitä sanoit, että hyödynnetään sitä, mitä nämä ihmiset normaalistikin käyttää, niin itse omia isovanhempiani seuranneena olen havainnut, että he käyttää hyvin näppärästi ja aktiivisesti vaikka teksti-TV:tä ja kaukosäätimen välityksellä surffailee siellä. Niin minkä takia näitä digipalveluita ei voisi tavallaan tehdä niin, että he voisivat käyttää niitä yksinkertaisesti samalla tavalla, että he voisivat vaikka kaukosäätimen kaltaisella välineellä surffailla siellä ja toimia, joka on kuitenkin heille tuttua ja he uskaltaa sitä rohkeasti itsenäisesti kokeilla. Tämmöinen kommentti. Hyvä, kiitoksia. Muutama kommentti tulee mieleen tästä Soilin luennosta. Tuo Facebook-uskovaisuus on minullakin aika vahvaa tällä ja sen takia mekin kun paljon tiedotetaan omalla alueella tapahtumista, niin Facebook on havaittu ihan hirveän käteväksi siinä, koska siinä yhdellä napin painalluksella menee puolelle kunnan asukkaista käytännössä tieto ja ne levittää sitten toiselle puolelle. Mutta Facebookissa on havaittu myöskin se, että kuvallinen viestintä ja videoiden teko on entistä tärkeämpää. Että Google-hakukoneissa on tullut sellainen käytäntö, että hakukoneet eivät kovin hyvin hae tekstejä enää ylös siellä hakutuloksissa, vaan videot menee ykköseksi, sitten menee viestit, joissa on kuvia ja kolmantena tulee teksti. Eli kuvallisen ja viestintä ja videoiden ottamiseen pitäisi panostaa entistä enemmän jatkossa. Sitten toinen on Facebookissa, mitä terveisiä sinne Rautalammille. Anneli Tarvainen käyttää aika hyvin tuolla Rautalammilla hyväkseen, on juorujen levittämistä. Eli tämä on uusi tapa viestiä Facebookissa tulevista tapahtumista, että päästetään ensin pikkasen infoa siitä tapahtumasta, että nyt on tulossa tosi mielenkiintoinen juttu, johon kannattaisi mennä. Ja sitten sitä tihkuu pikkasen lisää. Eli luodaan tapahtumille tämmöinen odotusarvo, että tästä tulee tosi iso juttu.
Mä toivoisin oikeastaan tätäkin, että sitten tulevissa näissä meillä järjestetään luottamushenkilöiden koulutusta varmaan täällä meidän opistokuntien alueella, niin käytäisiin tätä Facebook-keskustelua muun muassa näiden kuntien puolueiden kanssa, koska aika monilla on puolueillakin nykyään olemassa Facebook-sivuja, että miten tietoa saisi jaettua muun muassa kokouksista ja muista tarkemmin tulevaisuudessa. Onko sillä vielä kysymyksiä tullut? Hyvä. Kiitoksia minun osalta tästä Soilille ja kaikille osallistujille. Seuraavan kerran näemme 10.5. Vieremältä. Kapula annetaan Maija-Leena Kemppaiselle tuonne Vieremän kansalaisopistolle, mutta sitä ennen vielä Minnalla on asia. Kiitos kaikille. Ei mulla oikeastaan mitään sen kummempaa asiaa ole muuta kuin usein sanotaan, että tämä digitaalisuus syö meiltä jotain pois ja se pelätään, että se jotenkin uhkaa ja syrjäyttää meitä. Ja mun mielestä tämä ilta on erinomainen osoitus siitä, että tämä digitalisaatio on mahdollistunut monelle osallistumisen esimerkiksi omasta kodista käsiin. Joskin myös te olette tulleet tänne ja saaneet kahvit ja pullat, että on siitäkin omat hyötynsä, mutta sen inhimillisyyden puolesta, mitä Soilikin toi ehkä esille tässä viimeisessä esimerkissä, että se voi olla myös jollekin ihmiselle se paras keino päästä osalliseksi jostakin, joka muuten olisi vaikeaa, joko sen sosiaalisen jännittämisen tai vaikkapa etäisyyksien vuoksi, niin digitaalisuus voi myös osallistaa ja mahdollistaa, ja se voi olla myös hyvin inhimillistä ja lämmintä. Musta se on enemmän siitä ihmisestä kiinni kuin siitä tekniikasta, ja haluaisinkin sen vuoksi päättää tämän illan virtuaaliseen halaukseen, jota voi kaikki teistä tästä tapahtuu näin. Kiitos paljon. Kohti tulevaisuuden digikuntaa nähdään 10.5. Vieremällä tai kotisohvilla, missä oletkin. Kiitos. Niin, Juha Wigren on siis Ponssen päämiehiä, on tulossa sitten tähdeksi sinne Vieremälle. Ja siellä kuulemme myös Tanskan mallista, jossa ollaan noin 15 vuotta meitä suomalaisia edellä. Kiitos. Hyvää yötä.